Tadam! Rahapodin jakso 309. Game Over Cryptot on jakson nimi, joten meillähän on ennestään muutama jakso käsittelee näitä krypton peruspalikoita, joten jos nämä peruspalikat ei ole tuttuja, niin sitten kannattaa aloittaa sieltä, mutta nyt olisi niin kuin tarkoitus mennä vähän niin kuin syvään päätyyn. No se on todellakin saman tien syvään päätyyn, jos on jo game over, mutta idea on se, että meillä on tämmöinen case-esimerkki FTX-kryptopörssistä. Pari viikon takainen ihan tuore esimerkki Jenkeistä, ja se on aiheuttanut vähän tämmöisiä shokkiaaltoja koko tälle kryptoskenelle. Ne voi olla semmoisia tsunami-aaltoja, mutta ne ehkä laimenee tai sitten ne jää kiertämään koko maapalloa pitkäksi aikaa. Katsotaan, mihin päästään. Mutta koska aina silloin, kun me ollaan samalla sofalla tässä Martinin kanssa istumassa, niin meillä on vieraita. Joo. Ja tänään me ollaan kutsuttu vanha kollega, oikea tämmöinen brändilähettiläs, Tuomas Brand CoinMotionilta. Sä tunnet tämän skenen kuin omat taskus. Ja oot muuten ollut aikaisemmin Rahapodissa 6 vuotta sitten jaksossa 39, ja sä olit silloin meidän kollega täällä Nordnetilla. Mutta siitä on aikaa, mutta nytten sä oot täysin upoutunut kryptoskeneen. Toivotaan sut tervetulleeksi Tuomas Brand. Kiva oot täällä. Mahtava juttu. Kiitos Martin, kiitos Miikka. On todella mukava olla täällä teidän vieraana. Ja ei ollut tarkoitus keskeyttää, mutta tässä kohtaa täytyy sanoa, että sä pääset nyt tällaiseen harvanlukuiseen VIP-klubiin tässä sen takia, että sä oot toistamisen täällä, että tää on niin kuin hyvä panna merkille. 6 vuoden välein. Tämä meidän studiosta aukeaa semmoinen luukku, missä on portsari, se katsoo, että hei, onko tämä toinen vierailu? Niin se nauhoitetaan sellaisessa erikoissopessa. Muut pääsee siihen normaali basic studioon, mutta sulle suodaan tämmöinen erikoismahdollisuus nyt. Ja tosi monella ongelmana myös se, että henkilöbrändi, se ei niinku kulje oikein mukana. Mut sun tapauksessa Tuomas-brändi menee kyllä. Niin, se on oikeastaan niinku pultattu kiinni suhun. Se on mun nimessä ja sieltähän se sitten löytyy. Niin. Sitä ei kukaan vie pois. Ei onneksi. Mutta hei, jos hypätään tähän kryptoskeneen, niin kuten nyt pörsseissä ja kryptopuolellakin, niin eihän tämä nyt 2022 mikään kovin kummonen vuosi on ollut. Et on vähän ollut mollivoittoista, ehkä eri syyt kuin tässä niinku pörssin puolella, mutta miten sä luonnehtisit, että mitä tässä nyt on tapahtunut tänä vuonna, ja jos ei nyt vielä puhuta tästä eventistä, mihin sukelletaan sitten seuraavaksi? Joo, no 2022 on ollut hyvin kylmä vuosi kryptomarkkinoilla, että oikeastaan sen näki jo niin kuin tavallaan vuoden alussa, eli käytännössä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, niin käytännössä käynnisti aika tietysti isot tämmöiset makropuolen niin kuin shokkiaallot, ja nyt sitten tietysti tämä rahapolitiikan kiristyminen, nämä valtavat inflaatiopelot, sitten dollarin valtava vahvistuminen, niin se on niin kuin vaikuttanut hyvin negatiivisesti niin kuin kryptomarkkinaan isossa kuvassa. Ja kryptovarojen arvo on tosiaan tippunut siitä noin 3 biljoonasta nyt semmoiseen vajaaseen niin kuin 0,5 biljoonaan. Eli tavallaan noin 500 miljardia, 600 miljardia tällä hetkellä koko markkina-arvo. Että siitä voi laskea, että sitä niin kuin markkina-arvolla laskettuna niin kuin tiputus on ollut aikamoinen. Mutta onhan sitä jäljellä. Siis nyt puhutaan kuitenkin miljardeista ja sadoista miljardeista vielä. Kyllä. Ja esimerkiksi Bitcoinin markkina-arvo on tällä hetkellä noin 400 miljardia. Eli kyllähän niin kuin sitä niin kuin markkina-arvo on edelleen valtavasti. Mutta tilanne on ollut niin kuin tämän vuoden aikana niin kuin hyvin niin kuin kylmä. Tuossa tavallaan toukokuun alussa niin tapahtumat lähti liikenteeseen yhden tämmöisen lohkoketjujärjestelmän tavallaan niin kuin täydellisen romahduksen myötä, tämmöinen Terra-ekosysteemi tavallaan palo poroksi. Siinä noin 50 miljardia palo sijoittajien ja instituutioiden varoja. Ja sitten kesällä nämä tavallaan seurausvaikutukset, mihin vähän niin kuin tuossa viittasit, niin ne on niin kuin pikkuhiljaa niin kuin osoittautunut, että kesän aikana monet tämmöiset niin sanotut keskitetyt toimijat, eli tämmöinen toimija kuin Celsius, Voyager, BlockFi, YMS ajautui vakaviin niin kuin maksuvalmiuskriiseihin. Ja tavallaan näiden myötä ja näiden tavallaan seurauksena niin ei pelkästään, että ne tavallaan niin kuin kryptojen markkina-arvot on laskenut, mutta sitten sen lisäksi myös monet näistä toimijoista, jotka toimii tänne lohkoketjujärjestelmien varassa, eli tekee liiketoimintaa niiden päällä, ne on ajautunut tosi vakaviin ongelmiin. Tästä mun piti just tarkentaa nyt sitä, että voidaanko me yksinkertaistaa tätä asiaa niin, että on olemassa lohkoketju,
joka on edelleenkin hakkaamaton, eli sitä ei niin kuin päästä manipuloimaan kukaan. Se pitää kuin suomalainen perusgraniitti, kivi, se on niin kuin pomminvarma edelleen. Siellä ei ole tapahtunut mitään härdelliä. Ja sitten toisaalta ne loppukäyttäjät, joilla on esimerkiksi jonkun bitcoinin tai jonkun muun kryptovaluutan niin kuin oikea salausavain olemassa ja ne säilyttää ne oikeassa paikassa, niin niiden rahat ja varat on edelleen niin kuin ikään kuin tallessa. Mutta se ongelma on tässä niin kuin rajapinnassa tämän niin kuin lohkoketjun ja loppukäyttäjän välissä, missä on erinäisiä palveluntarjoajia, niin niillä on ollut kaikennäköisiä ongelmia. Voiko sen niin kuin suurin piirtein yksinkertaistaa? Joo, niin kuin näin karkeasti voi sanoa. Että tietysti jos katsoo sitä niin kuin tavallaan erilaisten lohkoketjujärjestelmien turvallisuutta, niin kaikkein turvallisin on Bitcoin. Se on se kaikkein turvallisin järjestelmä ja siitä ei ole niin kuin mitään erimielisyyttä. Että tavallaan tätä tilannetta voi niin kuin verrata vähän niin kuin siihen, että kun meillä on internet, niin eihän internethän ei ole niin kuin yksi tavallaan protokolla tai yksi järjestelmä, vaan että siellä on TCP-protokolla, siellä on IP-protokolla ja näiden protokollien päälle sitten rakennetaan erilaista bisnestä. Erilaiset esimerkiksi nettibisnekset, mitä rakennetaan, mitä esimerkiksi vuosien varrella on rakennettu, ne kaikki rakentuu tavallaan se alla olevan verkon päälle. Ja käytännössä sama juttu pätee lohkoketjuihin. Eli sulla on vaikka Bitcoin-lohkoketju, niin kuin totesit tuossa aikaisemmin, että se on täysin muuttumaton, siihen ei kukaan pysty mitään muutoksia tekemään. Me tiedetään, että sitä on 21 miljoonaa kappaletta lopputarjontana, ja nyt tavallaan sitten erilaiset ihmiset tietysti käyttää näitä lohkoketjujärjestelmiä erilaisiin käyttötarkoituksiin. Bitcoin ja ne, jotka omistaa Bitcoinia, niin tyypillisesti se ajatus on niin kuin se, että not your keys, not your coins. Eli sitten jos sä niitä säilytät oikein, niin voit olla aivan varma siitä, että ne sun bitcoinit ei mihinkään katoa. Mutta me ei koskaan tavallaan voida olla varmoja siitä, että kun nämä Bitcoin tai joku Ethereum tai vastaavat niin kuin lohkoketjujärjestelmät, niin ne puhutaan niin kuin luottamusvapaudesta. Eli sun ei tarvitse luottaa kehenkään niin kuin toiseen osapuoleen, jotta sä voit käyttää niitä järjestelmiä. Kuka tahansa, milloin tahansa voi ottaa osaa näiden avointen järjestelmien käyttöön. Mutta sitten se luottamus astuu mukaan siinä, kun on yrityksiä tai erilaisia ihmisiä, jotka toimii näiden järjestelmien parissa, niin kuin tuossa aikaisemmin just kuvailit. Ja koska tavallaan niin kuin esimerkiksi Bitcoinia, niin sitä louhitaan tiettyyn vauhtiin, sitä tulee tietty määrä tarjontaa, me tiedetään tasan tarkkaan paljonko Bitcoinia on tällä hetkellä vaikka niin kuin on kierrossa. Mutta sehän ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö joku yritys voi vaikka kirjoittaa omaan taseeseensa, että hei, että meillä on vaikka 200 miljardia Bitcoinia. Kukaan ei pysty sitä estämään, että mitä siellä niin kuin lohkoketjujärjestelmän ulkopuolella tehdään, eli siellä on aina se luottamuksen ongelma. Ja niin kuin tavallaan monet näistä kriiseistä, mitä ollaan nähty, niin aika perinteisiä semmoisia, jos ymmärtää pankkiteoriaa tai rahateoriaa, niin aika peruskriisejä. Sulle tulee niin assets liabilities mismatchi, sitten sulle tulee luottamuspula, asiakkaat haluaa varansa nostaa pois, ja sitten äkkiä onkin sillä, että wow, että meillä ei olekaan likviditeettiä, tai taas on ihan nurinkuri. Johtuuko tämä vivuttamisesta? Eli on se tietty määrä näitä assetteja, minä omistan ne tietyssä paikassa, hyvä, laitan ne jonnekin, mutta se palvelutarjoaja taas lainaa ne eteenpäin, ja siitä tulee tämmöisiä ketjun, ja ne samat assetit on muka monessa paikassa samaan aikaan, ja sitten lopulta, kun joku kohta tässä ketjusta on katkeamassa, niin sitten oikeasti katsotaan, että missä ne oikeasti onkaan. No sä oot ihan täsmälleen oikeassa, että se vivun määrä, mikä on tavallaan niin kuin kryptoekosysteemiin tavallaan menneiden vuosien aikana niin kuin ajautunut, se on, niin puhutaan niin kuin 100 miljardeista. Ne on niin kuin valtavia summia, mitä sitä vipua on siinä järjestelmässä ollut. Kukaan ei ihan tasan tarkkaan tiedä, että siinä voi tavallaan puhua vähän niin kuin uudenlaisesta varjopankkijärjestelmästä. Ja kukaan ei niin kuin tasan tarkkaan, esimerkiksi tällä hetkellä mennään siihen itse, mikä tämä viimeisin kriisi on, mutta kukaan ei oikein tasan tarkkaan pysty tietämään, että kuka on kenellekin velkaa. Ja kryptoala on ollut, niin kuin se on globaali toimiala, yrityksiä toimii täällä sun toisissa maissa, ja kukaan ei oikein tiedä, että no minkä lain mukaan näitä nyt käsitellään, tai että kuka on vastuussa mitäkin ja kenelle. Ja tämä vivun määrä, ja ylipäänsä tämä niin valtava niin likviditeettiaalto, mikä varsinkin koronapandemian iskettyä silloin 2020 tavallaan lähti silloin maalis-huhtikuussa lähti käyntiin niin kuin Fedin toimien seurauksena, niin kyllähän se tavallaan sitten johti myös siihen, että sitä niin kuin uutta likviditeettiä, niin sitä hakeutuu aivan valtavat määrät myös niin kuin kryptojen pariin. Ja se on niin kuin ihan selkeästi nähtävissä se suora niin kuin korrelaatio, okei, se ei ole syy-seuraussuhde, mutta isot instituutiot, isot ammattisijoittajat, niin haki tavallaan sitä tuottoa sitten erilaisista kryptojärjestelmistä eri tavoin, ja tämmöinen niin kuin just tämmöinen vipuvaikutuksen hankkiminen niin kuin kryptomarkkinoilla ei ole mitenkään, se ei vaadi mitään niin kuin tähtitiedettä, se on tosi helppoa, ja sitä vipua pystyy niin kuin nykypäivänä, niin jos haluaa, niin sitä pystyy hankkimaan myös sitten, ei myöskään vain näiden keskitettyjen palveluntarjoajien kautta, vaan sä voit käyttää tämmöistä niin sanottua hajautettua rahoitusta, eli käytännössä sellaisia avoimia järjestelmiä, mihin sä voit tallettaa varoja, sä voit nostaa sieltä varoja, sitä vipua niin kuin kertyy tavallaan vähän niin kuin, en sano huomaamatta, mutta sitä pystyy kerryttämään, jos sitä vipua sieltä järjestelmistä haluaa hakea.
Voisiko tämän vielä niin kuin toinen vertaus, niin voisiko tämän nähdä niin kuin sillä tavalla, että periaatteessa on, sulla on pörssi ja sinne pörssivälittäjiä ja niin kuin samalla tavalla kuin on osakepörssi, niin on valuutta, kryptovaluuttapörssi ja sitten sulla on pörssivälittäjiä ja pörssivälittäjien asiakasvarathan on periaatteessa pörssivälittäjän taseessa ja kun puhutaan pörssiosakkeista, niin sehän ei tarkalleen ottaen ole näin, vaan ne on säilytysyhteisössä ja näin. Ja siellä on hirveällä ja regulaatiota päällä ja se on niin kuin pomminvarmaksi tehty, mutta kryptomaailmassa niin periaatteessa, kun tämä on vähän tällainen villi länsi näiden palvelutarjoajien osalta, niin tavallaan nämä kryptovaluutat on ollut sitten tämän palvelutarjoajan niin kuin ikään kuin taseessa tai käytettävissä. Ja sitten sitä kautta niin houkutus on näille nuorille, jotka ei ole välttämättä olleet niin kuin rahoitusalalla ja näin, niin siellä tavallaan tehdään tällaisia aika niin kuin luovia ratkaisuja, jotka niin kuin kuuluu tyypillisesti niin kuin nuoreen markkinaan ja nuoreen markkinapaikkaan. No tuossa on tosi monta teemaa purettavaksi. Jos mä aloitan vaikka just tuosta, mitä niin nostit esille tavallaan, että miten tavallaan perinteinen pörssi toimii, niin sehän on käytännössä matchaamista. Eli yritetään saada ostajat ja niin kuin myyjät ja ostajat tavallaan kohtaamaan tietyllä niin sanotusti niin kuin markkinanpuhdistushinnalla clearing priceilla. Mutta kryptomarkkinoilla ei ole mitään yhtenäistä markkinaa, ei ole olemassa mitään yhteistä tarjouskirjaa, ei ole mitään tiettyä niin kuin pörssiä, josta sä haet niin sanotun oikean hinnan. Ja tavallaan niin kuin kryptomarkkinoilla kauppaa käydään 24/7, 365. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että hyvin usein niin kuin hinnanmuodostuksessa on paljon epätehokkuuksia. Ja näitä epätehokkuuksia on sitten vuosien varrella erilaista arbitraasia tekevät kauppiaat on sitten hyödyntänyt. Eli ne yrittää ostaa jostain halvemmalla vaikka bitcoinia ja sen jälkeen ne myy sitä jossain toisaalla kalliimmalla. Ja näissä tavallaan niin kuin monissa maissa, niin kuin aikaisemmin totesin, niin sääntely ei ole ollut hirveän selkeää. Ja nyt tavallaan näiden monien tapahtumien myötä, mitä ollaan tänä vuonna niin kuin erityisesti nähty, niin on se, että tavallaan se niin kuin tarve niin kuin selkeyttää sääntelyä ja saada tavallaan semmoinen sääntelyympäristö, joka nyt ei aivan täysin niin kuin paina sitä toimialaa aivan täysin kyyryy, mutta samaan aikaan poistaa kaikkein räikeimmät epäkohdat ja selkeyttää varsinkin niin kuin asiakasvarojen käsittelyä, erilaisia rooleja, niin nämä on niin kuin keskiössä. Ja tavallaan tämä, mitä totesit just siitä, että näitä asiakasvarojen käyttöä, niin esimerkiksi Suomessahan niin kuin, lainsäädäntö on niin kuin hyvin selkeä sen osalta, että jos on tämmöinen niin kuin virtuaalivaluuttapalvelun tarjoaja, niin asiakasvarojen ja yhtiön omien varojen pitää olla segregoituja. Ja niinhän se menee tavallaan perinteisessäkin markkinassa, että jos sulla on arvo-osuustilillä osakkeita, niin ei ne osakkeet kuulu sille arvopaperin välittäjälle, vaan ne kuuluu sun henkilökohtaiseen omistukseen, jos sä haluat ne vaatia itse itsellesi. Ja tällä toimialalla on ollut niin kuin varsinkin isommissa pörsseissä, niin kuin jos mietitään niin kuin tämmöisiä kryptopörssejä, joilla on oma tarjouskirja, eli niillä on niin paljon sitä likviditeettiä tai niin paljon markkinatakausta, että ne pystyy lupaamaan, että okei, tämä on lähes kuin pörssi, niin on se, että niissä on ollut tämmöisiä erilaisia niin kuin toimintatapoja, jotka eivät ole välttämättä kestä aivan täysin päivänvaloa. Ja tämä, mistä Miikka tässä aikaisemmin viittasi just tähän FTX, niin tämä on ehkä niin kuin räikein esimerkki niin kuin siitä, mitä niin kuin pahimmillaan voi tapahtua. Et liuuttu vähän pelkästä pörssistä, missä tapahtuu tämä mätsäys, sä puhuit markkinatakauksesta ja kaiken näköisistä semmoisille ehkä harmaalle alueelle, missä on tullut sitten näitä ongelmia matkalla. Mutta nyt hei, hypätään tähän eventtiin. Tämä ehkä kertoo meille enemmän kuin 1,000,000 sanaa tässä niin kuin high-level-tasolla. Nyt ihan konkreettinen esimerkki, mitä tässä on tapahtunut. Eli tässä muutama viikko sitten vielä oli tämmöinen Bahamalla perustettu kryptopörssi nimeltään FTX. Ja sen johdossa oli tämmöinen kaveri kuin Sam Bankman-Fried. Ja hassusti täällä niin kuin hänen tunnetaan tämmöisen lyhentenä SBF. Sillä tavalla, että kaikki vaan puhuu SBFstä. Ja ei tässä ollut, kun oliko viime vuonna, niin hän oli jopa päässyt tähän Forbes tai Fortune-lehden kanteen, oli Next Warren Buffett, eli isolla tittelillä kerrottu, että tämä kaveri, 29-vuotias kaveri, niin tämä on nyt seuraava Warren Buffett. Hän johtaa tämmöistä kryptopörssiä tuolla, ja silloin arvioitu omaisuus oli jotain 22,5 miljardia taalaa, ihan käsittämätön määrä, ja tämä pörssi oli siis perustettu 2019, eli about 2-3 vuotta aikaisemmin ennen kuin tämä niin kuin lehtijuttu tapahtui. Tarkoittaa, että tässä skenessä tapahtuu niin lyhyessä ajassa niin paljon. Mutta sä tunnet, Tuomas, tämän keissin paljon paremmin kuin me.
Me ollaan vaan tämmöisiä, että me luetaan niin kuin Hesarista näitä juttuja ja ihmetellään, että voi, että ei meidän nuoruudessa ollut kryptopörssejä. Mutta mikä tämä juttu oli ja mitkä nämä niin kuin tärkeimmät käänteet, mitä tässä FTX, tässä kryptopörssin niin sanotussa nousussa ja nopeassa sulamisessa on tapahtunut? Joo, jos palataan vielä pikkusen niin kuin historiasta taaksepäin, niin tosiaan vuonna 2017 niin tämä Sam Bankman-Fried perusti tämmöisen yhtiön nimeltään Alameda Research. Ja tällä niin kuin kryptoalalla niin on ollut hyvin niin kuin suosittua tavallaan niin kuin löytää, niin kuin sanoin, niin tämmöisiä erilaisia arbitraasimahdollisuuksia ja tavallaan erilaisia niin kuin trade-out-strategioita on niin kuin monenlaisia. Ja tämä Sam Bankman-Fried oli tosiaan aikaisemmin, niin SBF, niin oli tosiaan työskennellyt sitten ETF-kaupankäynnin puolella ja oli sitten tavallaan sieltä pikkuhiljaa niin kuin huomannut, että okei, että myös tämä kryptomarkkina on tosi mielenkiintoinen. Että jos me mennään 5 vuotta tavallaan taaksepäin tai pari vuotta taaksepäin kryptomarkkinoiden niin kuin historiassa ja varsinkin kryptomarkkinoiden infrassa, eli millaisia palveluita on käytössä, millaisia tuotteita on, niin se kehitys on ollut niin kuin huimaa. Ja tosiaan tämä SBF tosiaan perusti tämän Alameda Researchin tämmöisen tietyn hyvin niin kuin yksinkertaisen kaupankäyntistrategian varaan. Puhuttiin tämmöistä niin sanotusta kimchi-swapista. Eli Etelä-Koreassa oli pieniä bitcoin-pörssejä, ja käytännössä tämän niin kuin Etelä-Korean ja sitten tavallaan Yhdysvaltojen välillä pystyi tekemään arbitraasia. Eli käytännössä ostamaan tietystä pörssistä halvemmalla ja myymään toisessa kalliimmalla. Ja tavallaan se tarina kulkee niin, että tavallaan hän teki tällä tavallaan niin kuin ensimmäiset fyrkkansa, tämä SBF. Ja tavallaan sitten tämän strategian tavallaan pohjalta, niin hän sitten tosiaan loi tämän Alameda Research, puhutaan niin kuin quant-fundi tai tämmöinen kvanttirahasto. Ja se, että mitä tämä lafka tavallaan alun alkaen teki, niin he teki niin sanottua markkinatakausta. Eli käytännössä kryptopörssit pystyy ostamaan tältä Alameda Researchista markkinatakauspalvelua, eli sen, että jos sä haluat perustaa kryptopörssin, niin kaikkein niin kuin ehkä tärkein niin kuin kysymys on likviditeetti. Että mistä me saadaan tänne ihmisiä treidaamaan. Että ne tulee tänne, ja jos sä oot ammattimainen treidaaja, niin sä haluat tietysti, että spreadi, että osto- ja myyntilaidan erotus on maksimaalisen pieni. Ja tämä Alameda Research oli niin kuin ilmeisen menestyksekäs, ne teki sitä bisnestä pari vuotta, ja sitten 2019, niin kuin mainitsit, niin perustettiin tämä FTX-niminen kryptopörssi. Ja tämä FTX oli tavallaan, niin kuin, siinä oli aika paljon niin kuin erilaisia niin kuin kummallisuuksia jo alun alkaen, koska jos sulla on markkinatakaustoimintaa, niin tyypillisesti ajatus ei ole se, että se seuraava business on niin kuin pörssin perustaminen. Tai sitten jos perustetaan pörssi, vaikka kryptopörssi, niin sitten ne toiminnot ainakin pidetään aivan erillään toinen toisistaan. Että esimerkiksi niin kuin kryptopörssi voi näyttää vaikkapa markkinatakaille, että mitkä on vaikka asiakkaiden positiot, tai sitten toisaalta ei sitä markkinatakkaille voi kertoa sitä, että paljonko meillä on vaikka asiakasvaroja. Normaalisti semmoinen Chinese wall tai ainakin semmoinen Korean wall olisi pitänyt tässä olla, mutta sitä ei ollut vissiin. Ja tässä on just se, että semmoinen ehkä niin kuin klassinen kuva on vähän niin kuin sillä, että mä Miikka näytän sulle kahta kuvaa, että yritän erottaa, että tässä on Alameda Research ja tässä on FTX, että mikä näiden välinen ero on, niin sitten voit sanoa, että wow, että nehän on ihan sama juttu. Ja tavallaan ne oli niin kuin näennäisesti erilaisia firmoja. Ja nyt tavallaan sitten tässä niin kuin vuosien varrella niin nämä molemmat firmat tavallaan niin kauan kuin kryptomarkkinat oli semmoisessa tietyssä niin kuin nousukiidossa, niin ne pärjäsi tosi hyvin. Ja semmoinen niin kuin taika niin kuin siellä alla, niin kuin sanoit just tuossa aikaisemmin, niin oli siellä oli velkavipua tosi paljon alla. Siellä oli myös sitä likviditeettiä paljon tarjolla, mutta sitten siellä oli tämmöisenä tiettynä niin kuin alkemian työkaluna oli tämmöinen FTT-niminen tokeni. Ja nämä tokenit tavallaan tässä Joo. Eli sitä voi verrata vähän niin kuin bonuspisteisiin. Eli se on tämmöinen bonuspistejärjestelmä. Eli esimerkiksi tietyt kryptopörssit ottaa käyttöön tämmöisiä omia niin kuin tokeneita, ja niillä saa sitten erilaisia vaikka alennuksia, tai niitä saa vaikka palkkiona. Niitä voi sitten myydä ja vaihtaa vaikka muihin kryptovaroihin, tai tässä tapauksessa vaikka niin kuin johonkin valuuttaan tai vastaavaan. Niin, että keskität treidaamisen tänne, niin sä saat näitä S-bonuspisteitä kasvavassa määrin. No se on niin kuin bonusjärjestelmä. Joo. Ja tätä FTT-tokenia, niin sitten tosiaan sitten liikkeeseen laskettiin, ja tämä Alameda Research oli siinä sitten mukana. Ja tavallaan niin kun se tehtiin tämmöinen niin sanottu ICO, eli Initial Coin Offering, mitkä oli tavallaan silloin 2017-2019 suhteellisen suosittuja. Ja tavallaan tämä FTT sitten tavallaan päätyi myös sinne Alameda Researchin taseeseen, ja sitten vuosien varrella sitten eri sijoittajat tuli siihen mukaan. Sinne tuli valtavan isoja VC-toimijoita, jotka sitten tavallaan sijoitti siihen FTXään. VC-toimijoita siis, tuossa niin saniteettipuolella vai isoja pääomat, tosi isoja pääomasijoittajia. Pääomasijoittajia, okei. Ja sekin on vielä niin oma niin kuin, kerrontansa, voidaan sitäkin vähän käydä läpi. Mutta sitten tosiaan niin tämä pörssi kasvoi, tämä FTX
FTX ne teki suhteellisen hyvää niin kuin tulosta, ne oli niin kuin kannattava pörssi, mutta tavallaan siellä kysymys oli aina se, että mikä on niin kuin FTX:n ja Alameda Researchin välinen niin kuin ero. Ja tietyt arviot on niin kuin se, että jotain tapahtui vuonna 2021. Ja se, mitä oikeastaan tapahtui, oli se, että 2021 niin erään tämmöisen kryptopuolen aika tunnetun, niin tämä on niin kuin standardoitu tuote, tämä voi ostaa siis ihan niin kuin Jenkeistä pörssistä, on tämmöinen kuin Bitcoin Trusti, eli tämmöinen Grayscale Investmentsin tuottamatta trusti, eli käytännössä institutionaalisille sijoittajille, ammattimaisille sijoittajille suunniteltu työkalu, millä sä pääset suoraan Bitcoin-spottimarkkinaan käsiksi. Eräänlainen sijoitusrahasto. Eräänlainen sijoitusrahasto, joo. Ja siinä oli ollut kauan aikaa valtava preemio siinä rahastossa. Eli se tarkoitti sitä, että kun sä ostit sitä rahastoa itsellesi, niin sä ostit sitä tavallaan niin, että sä sait jo siinä itsessään niin kuin voittoa. Se oli niin kuin se Bitcoinin ja sen niin kuin trustin välinen hintaero oli sun kannalta kannattava. Mutta vuonna 2021 niin tämä meni tavallaan diskonton puolelle. Eli tarkoittaa sitä, että kun sä omistat sitä kyseistä trustia, niin sen alla olevan Bitcoinin markkina-arvo oli kalliimpi kuin sen trustin hinta. Ja nyt tämä diskontto on vuosien varrella painunut tosi isoksi, ja se osittain johtuu siitä, että tämä trustirakenne on tehoton tämmöiseen omaisuusluokkaan kuin Bitcoin. Ja silloin 2021, niin sitten Alameda Research ilmoitti ihan julkisesti, niin kuin yleensä nämä kaikki keskustelut, niin kuin jos näet haluaa jostain mediasta lukea, tai ihan mahdotonta niin kuin lukea mistään mediasta, mutta tämmöinen, sen yhtiön tavallaan johtoon kuulunut tämmöinen Sam Trabucco ilmoitti, että hei by the way, että me ollaan lähdetty tämmöiseen mukaan kuin yield farming. Ei mennä siihen sen tarkemmin, mutta erittäin riskikästä peliä. Ja siinä tavallaan ne alkoi ottaa niin kuin suoraa näkemystä kryptomarkkinaan. Ja samaan aikaan niin Alamedalla oli valtavat määrät käteistä, valtava määrä niin kuin kassaa, ja kukaan ei oikein niin kuin tajunnut, että mistä tämä kaikki raha tulee. FTX, eli tämä kryptopörssi, pyöri siellä taustalla, ja FTX:n tuotevalikoima oli niin kuin ennen näiden tapahtumien tavallaan niin kuin käynnistymistä, mitä tässä marraskuun alussa nähtiin, niin sitä pidettiin niin kuin todella hyvänä pörssinä. Ja se oli nimenomaan, että niillä oli superhyviä tuotteita. Kapea spreadi, ja erittäin tehokas tämmöinen likvidaatiokone. Eli tarkoittaa sitä, että jos tavallaan tapahtui niin, että sun positio, sanotaan, että sä olit ottanut vaikka shortti tai longi näkemystä tietyllä vivulla, niin sut aika nopeasti likvidoitiin. Eli semmoista niin kuin huonoa velkaa, eli niin, että se olisi jäänyt velkaa, niin kuin FTX:lle oli tosi vähän. Eli se oli supertehokas se niin kuin koko koneisto, ja sitä firmaa pyöritettiin tosi pienellä porukalla. Et sit kun tavallaan esimerkiksi pääomasijoittajat katsoivat sitä FTX:ää, ne katsoivat, että ei vitsi, että täällä oli 100 henkeä, ja nämä tekee tämmöistä superhyvää työtä. Niin, että markkinoiden paras. Tässä on jotain, niin kuin, tässä on jotain niin kuin maagista. Ja sitten tavallaan niin kuin, tämän kuluneen vuoden aikana niin sit tosiaan niin kuin, nämä tapahtumat tavallaan lähti sitten liikenteeseen oikeastaan sitä kautta, että tosiaan tämä Terra-ekosysteemi, eli tämä oli tämmöinen lohkoketjujärjestelmä, missä oli tämmöinen vakaa valuutta. Mutta se ei liity oikeastaan tähän keissiin mitenkään. Tämä oli vaan niin kuin jonkinnäköinen katalyytti. Tämä oli katalyytti, just näin. Ja tavallaan niin kuin se näkyi niin kuin siinä taustalla niin, että kun tämä ylipäänsä tämä niin kuin makroympäristö oli niin kuin heikentynyt jo nimenomaan näiden niin kuin koronan jälkeisten niin kuin elvytystoimien seurauksena, se kaasu alkoi tavallaan pikkuhiljaa niin kuin hiipua sitä koneesta, tuli valtavat niin kuin koronnostopaineet, niin myös kryptovarojen tavallaan se niin kuin vaihtoehtoiskustannus, että kannattaako mun pitää kryptovaroja vai kannattaako mun ostaa vaikka jenkkien treasureita, niin se alkoi oikeasti niin kuin ihmisiä alkoi vähän mietityttää, että onko tämä niin kuin kestävällä pohjalla. Ja tämä Terra-ekosysteemi oli kauan aikaa ollut tämmöinen niin kuin tuottokone. Siellä niin kuin luvattiin valtavaa niin kuin tuottoa, että kunhan talletat tämmöisen UST-nimisen dollarivakaavaluutan tämmöiseen protokollaan, niin sitten sitä niin kuin tuottohunajaa tulee. Oliko tämä siis niin kuin Bitcoin-lohkoketjuun nähden niin kuin eri systeemi? Tämä on eri systeemi. Eli oma lohkoketjunsa, oma ympäristönsä täysin. Kyllä, just näin. Siinä oli tällaiset ominaisuudet, että sun piti tallettaa dollareita, että sä sait näitä pelimerkkejä. Se oli tavallaan niin kuin, siellä oli tämmöinen oma vakaa valuutta, omanlaisensa pelimerkki tällä järjestelmällä. Ja tämän tavallaan se romahdus käynnisti tämän valtavan niin kuin oikeastaan niin kuin vähän niin kuin systeemiseksi kriisiksi ajautuneen tilanteen. Ja siellä niin kuin monet toimijat teki valtavia tappioita. Ja nyt tavallaan sitten, kun päästään tähän niin kuin FTX-keissiin, niin me niin kuin nähdään, että on niin kuin valtava määrä niin kuin vastapuoliriskejä, luottoriskejä isojenkin toimijoiden välillä. Ja tämä on ehkä palaa siihen kysymykseen, että ne tavallaan ihmiset, jotka tulee tavallaan kryptoalalle niin kuin kryptomentaliteetilla, että niillä on tavallaan tulee kryptopuolelle, niin ne tavallaan niille ei ole välttämättä käsitystä oikein riskienhallinnasta tai häntäriskeistä tai tämmöisistä niin kuin mustista joutsenista. Ei ole niin kuin juurikaan niin kuin käsitys siitä, että millaisia ne riskit on. Ja sitten toisaalta taas niin kuin perinteiseltä toimialalta tulevat niin kuin riskienhallinnan ammattilaiset ei taas ymmärrä sitä, että nämä tavallaan järjestelmät on oikeastaan
oikeasti lukkoon lyötyä, että niitä on tosi vaikea muuttaa, että me ei voida taikoa näitä niin kuin tokeneita tai tiettyjä niin kuin lohkoketjun niin kuin näitä niin kuin natiiveja kolikoita mitenkään niin kuin tyhjästä, että ne pitää olla oikeasti olemassa ja se on tosi niin kuin herkkää niin kuin mission critical peliä, että vähän niin kuin ydinvoimaloita rakentaisi. Niin. Oliko silleen, että jos 5 vuotta sitten tämä kryptomarkkina oli sitä, että sulla oli oikeasti jossain keksipurkissa se sun oma koodi, minkä sä olit tallettanut sinne keittiön ylähyllylle, niin se oli muuttunut tässä koronan jälkeisenä aikana tämmöiseksi vähän niin kuin tuottohakuiseksi peliksi, missä haettiin niitä vivutettuja tuottoja vähän joka puolelta ja sen takia tämä markkina ehkä myös kasvoi räjähdysmäisesti, mitä se teki tässä koronan jälkeisenä aikana sitten, sanotaan vaikka nyt just 2019 eteenpäin. No täsmälleen oikein. Ja tämä tavallaan niin näkyi siinä, että niitä niin riskejä otettiin aivan valtavia määriä. Näitä oli erilaisia näitä tradeja. Tämä GPTC, eli tämä Grayscalein Bitcoin Trust oli niin yksi esimerkki. Sitten oli tämä yield farming, eli käytännössä just sitä, että siellä hajautetusjärjestelmissä tarjotaan erilaisia niin kuin lainausta tai luotonantoa ja velkaa ja sitten tavallaan tämmöistä niin uudelleen lainotusta ja sitten vielä kerran uudelleen lainotat, että sulla on äkkiä tavallaan gearingi on ihan valtava siinä sun velassa. Ja sitten tavallaan kun tapahtuu niin kuin 1 pipsin lasku suuntaan tai toiseen, että yksi tavallaan niin kuin prosentin 10% laskee, niin sehän tarkoittaa, että voidaan likvidoida välittömästi. Eli ne riskit oli niin huippuunsa niin kuin tavallaan viritettyjä, kun tämä makro alkoi tavallaan niin kuin puutumaan alta ja hinnat lähti niin kuin alaspäin, kryptovarojen hinnat. Ja tämä FTX-kryptopörssi olisi ihan varmasti pärjännyt vielä monta vuotta tavallaan siinä pelissä, mitä ne teki, kunhan tavallaan kryptojen hinnat olisi ollut niin kuin kehittynyt ylös. Koska tavallaan kun niin oli paljon erilaisia vakuusjärjestelyjä, mitä oli, ne on yksityiskohdiltaan tosi mielenkiintoisia, mutta mä en niin kuin näe, että ne niin kuin on se kaiken ydin. Mutta siinä on niin kuin se, että ne käytti tavallaan tosi paljon lainavipuna sitä FTT-tokenia, eli sitä exchangein, sen kryptopörssin omaa tokenia, ja sitten tavallaan asiakasvaroja, ja tavallaan niin kuin tämän FTXn asiakasvaroja käytettiin tämän Alameda Researchin. Eli firma, jolle ei pitänyt olla mitään tekemistä tämän koko FTXn kanssa, on yksi asiakas siellä. Se on ehkä tarjoaa markkinatakauspalvelua niin, että se markkina pysyy, se spreadi pysyy tiukkana. Mutta nyt nämä kaikki tapahtumat, mitkä on niin kuin osoittautunut, on se, että sieltä on viety asiakasvaroja. Eli on annettu vähän niin kuin vessapaperia vakuudeksi, että moro Miikka, että me otetaan muuten sun bitcoinit niin kuin ei kerrottu tietenkään sulle mitään, mutta mä vähän kuvaan sitä. Annetaan sulle vessapaperia, me otetaan sun bitcoinit, käydään näillä sitten markkinoilla omaa spekulatiivista kauppaa. Ja jos miettii perinteisellä niin kuin toimialalla, perinteisen niin kuin rahoitusmaailmassa, niin tämä on todella väärin. Tämä on niin kuin todella väärin. Ja tavallaan niin kuin se asiakas... No se ei ole edes mahdollista enää. No siis sanotaan näin, että tämmöistä niin uudelleenlainausta ja muuta, kyllähän niin kuin niitä on Jenkeissä nähty. Että tässä niin kuin vuosi sitten niin me nähtiin tämän yhden tämmöisen hedge fundin kaatuminen, missä oli tavallaan niin uudestaan Joo, mutta ei niin kuin palvelutarjoajan osalta. Ei no, ja tavallaan se on, niin kuin, se on tärkeää niin kuin ymmärtää, että jos niin kuin asiakas sanoo, että joo, että no mä haluan nyt niin kuin ottaa lisää niin kuin riskejä, mä haluan sijoittaa mun varoja markkinoille ja lainata niitä eteenpäin. Kuka on sitä estämään? Mutta tavallaan niin kauan kuin asiakkaalle kerrotaan, että mitä ne potentiaaliset riskit on, minkälaisia riskejä tässä on pakkautunut, mutta tämä FTX ja Alamedan tavallaan, ne oli tavallaan saman eläimen 2 eri puolta. Niiden piti olla erillään, mutta ne ei ollut erillään. Kaksipäinen kotka. Oliko se pää ja peräpää? No. Käytännössä. Joo, mutta siis mitä tällä FTX:llä nyt sitten tapahtui? Tämä luottamus rapautui, tuli jonkunnäköinen margin call, niin yksi kaunis päivä, niin jengi lähti kävelemään vai lähti kyselemään, että missä mun rahat on? Mitä tässä niinku tapahtui? Oliko tämä niinku bankrun-tyyppinen tilanne, että jengi halusi sitten yhtäkkiä, syntyi huoli, halusi rahansa FTX:stä veksi, ja sitten sitä ei ollut tarpeeksi. Tämä on just tällä, että kun tämä on niin lonkeroinen keissi, että olisi paras, kun laittaa tämän koko jakson pistää Netflix-dokkariksi ja 5 jaksoa ja sitten käytäisiin läpi. Mutta otetaan lyhyesti, niin on se, että marraskuun alussa niin tämmöinen pääsääntöisesti niin kryptoalaan erikoistunut tämmöinen uutisjulkaisu CoinDesk oli saanut jotain kautta haltuunsa Alameda Researchin taseen, muistaakseni kesäkuun lopulta. Siinä oli tavallaan avattu sen Alameda Researchin, eli tämän SBF:n omistaman tämän crypto hedge fundin, jonka se oli silloin 2017 perustanut, niin sen tavallaan niin kuin taseluvut. Ja se tase paljasti sen, että tämän Alameda Researchin hallussa oli enemmän tai vähemmän noin 40%, noin 15 miljardin taseesta oli käytännössä tämä FTT-tokenia. Ja se herätti kysymyksen siitä, että kuinka läheinen tämän Alameda Researchin ja FTX:n välinen suhde oikeasti on. Ja ennen tätä, kun tämä tapahtumat lähti vyörymään, niin SBF:stä oli maalattu, niin kuin Miikka tuossa aikaisemmin sanoi, niin on just että Warren Buffett ja niin kuin mahtava niin kuin tämmöinen niin kuin pelastaja, koska hän oli kesällä tehnyt tosi paljon niin kuin kryptomarkkinoilla erinäisiä vakautustoimia. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsin, niin tämän kaikenlaisten tapahtumien seurauksena, mitkä sitä Terra-ekosysteemin tavallaan niin kuin täydellisestä romahduksesta
yrityksestä lähti liikenteeseen, niin likvidoitiin valtava määrä, ei pelkästään niin kuin tämmöisiä, niin kuin, ei nyt välttämättä niin paljon perussijoittajia, mutta niin kuin isompia institutionaalisia toimijoita, jotka siis family officeita, erilaisia sijoitusalan toimijoita, jotka toimii nimenomaan kryptomarkkinalla, ei siis mitään perinteisiä toimijoita, mutta niin kuin kryptoalan toimijoita. Ja tavallaan siellä ajautuu useita toimijoita, joko maksuvaikeuksiin tai suoraan konkurssiin. Ehkä kaikkein tunnetuin näistä on niin kuin Celsius. Siinä on niin kuin muitakin tekijöitä taustalla, että miksi nämä ajautui niin vakaviin vaikeuksiin, mutta tämä SBF tuli tavallaan vähän ei tyhjästä. Valkoisena ritarina ratsasti sinne paikalle, että hei, mulla on tokeni, mä hoidan tämän homman. No, oikeastaan se ei sanonut, että mulla on tokeni, koska se niin kuin tuli just niin kuin myöhemmin esille se, että mitä siellä oli kaikkea tapahtunut. Mutta tavallaan se tuli paikan päälle ja sanoi, että hei, että mä oon täällä niin kuin vakauttamassa tämän tilanteen. Niin kuin, että mä tuun nyt stabiloimaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja käytännössä siinä oli yksi tämmöinen jenkkitoimija, tämmöinen kuin BlockFi. Se oli tavallaan, ne teki niin, että ne otti tavallaan vastaan sitten niin kuin asiakastalletuksia, mutta kryptovaroja, ja ne sijoitti niitä sitten eteenpäin markkinoille niin, että asiakkaalle maksettiin tiettyä nimellistä korkoa siitä tai tämmöistä kryptotuottoa, ja sitten tavallaan ne niin kuin sijoitti sitten eteenpäin, eli lainasi niitä eri tavoin, joko niin kuin ylivakuudellisesti tai alivakuudellisesti markkinoilla eteenpäin. Ja SBF tuli sitten paikan päälle ja sanoi, että hei, by the way, että kun täällä on hätä, niin me pelastetaan teidät, ja ne pelasti monia muitakin toimijoita tavallaan pienillä panoksilla. Mutta sitten kun tosiaan tässä marraskuussa paljastui tavallaan tämä koko tämä FTX Alameda härdelli, niin tavallaan ne toimet, mitä se teki kesällä, niin se oli tavallaan koko sen tavallaan, niin kuin sitä voisi oikeastaan kutsua ponsiksi. Sen koko niin kuin oma ponsijärjestelmä, se Alameda Research FTX-kuvion, niin se oli niin kuin tekohengitystä, koska se pelkäsi tietysti sitä, että kun tämä markkina on muutenkin sakkaa tosi pahasti. Eli se ei tehnyt hyvää hyvyyttään sitä asiaa, vaan halusi pelastaa oman nahkansa. Kyllä, ja tavallaan pitkittää peliä. Että siinä on vähän niin kuin se ajatus, että niin kauan kuin vaan mahdollista, niin jatketaan tätä peliä. Eli käytännössä se teki niitä toimia tilanteen vakauttamiseksi, koska se tavallaan niin kuin näki, että hänen oma niin kuin imperiuminsa oliko on sen vaarassa. asiakkaita, semmoisia trading-asiakkaita siellä vai vai niin kuin, oliko se velkaa niille vai? Siellä oli keskinäisiä riippuvuussuhteita. Okei, sen takia ne ei saanut kaatua sitten. Että. Kyllä, jos ne olisi kaatunut, niin todennäköisesti tämä ponsi olisi, niin kuin, se oli pamahtanut jo aikaisemmin niin kuin kasvoille. Ja tässä oli niin kuin monia juttuja, mitä sitten tavallaan tämä SBF tässä niin kuin syksyn aikana puhui, mitkä niin kuin herätti tosi suurta niin kuin huolta tiettyjen niin kuin kryptopuolen ihmisten tai bitcoinaajien parissa. Kahtena esimerkkinä mä nostan niin kuin esille sen, että tämä SBF kävi ihan vakavaa niin kuin pohdintaa siitä, että okei, että hän haluaisi niin kuin lanseerata oman tämmöisen vakaa-valuutan. Eli käytännössä näin, oman stablecoinin. Ja sitten myös se, että hän oli hyvin niin kuin suosittu tuolla Yhdysvaltain niin kuin poliittisessa eliitissä ja poliittisissa piireissä. Hän oli esimerkiksi tosi suuri niin kuin poliittinen lahjoittaja sekä demokraattipuolelle että republikaanipuolelle, mielinkielin erilaisiin sääntelykuvioihin, ja sitten sen lisäksi niin hän oli niin kuin omalle puolelle rekrytoinut lobbaamaan useita aikaisemmin Yhdysvaltain erilaisissa sääntelyviranomaisissa työskennelleitä henkilöitä. Eli hän halusi torpata uudet säännöt. No, ei oikeastaan torpata, vaan ajaa niitä omaan suuntaan. Jossain kuulin, että se olisi tuossa välivaaleja alla antanut just näille ehdokkaille 70 miljoonaa tämmöistä kampanjatukea tai joku semmoinen ihan niin kuin massiivinen summa, siis ihan niin kuin millä spektrillä kanssa sitä katsottaisiin? No siis tuossa viimeisimmässä, nyt tuossa niin midtermseissä, mitkä oli tässä nämä Jenkkien välivaalit, niin SBF oli niin kuin suoraan tavallaan toisiksi suurin lahjoittaja heti Georg Soroksen jälkeen. Että se kertoo siitä mittakaavasti jotain. Ja sitten tuossa aikaisemmin tänä vuonna, niin SBF oli sitten heittänyt vähän niin kuin läppänä, että hei, että nyt seuraavissa presidentinvaaleissa Jenkeissä, eli 2024, niin hän on valmis niin kuin lahjoittamaan, niin kuin antamaan sitten erilaisille näille niin kuin toimijoille niin up to the 1 billion. Että tavallaan niin kuin puhutaan niin kuin valtavissa summista, että rahaa on. Ja tavallaan niin kuin se on tavallaan niin kuin herättänyt tavallaan niin kuin huolta sit tavallaan ihan semmoisista niin kuin ihan käytännön ilmiöistä, että käytännössä puhutaan niin kuin sääntelijän kaappaamisesta, mikä on niin kuin tavallaan niin kuin teollisuustaloustieteessä hyvin niin kuin tuttu ilmiö, eli käytännössä se, että sä otat tavallaan sääntelijät haltuun, sä otat toimialan sisältä sääntelijää haltuun, sä otat sääntelijöiden aivot haltuun, sä otat sääntelijöiden, niin kuin sä et oikein tiedä, että kuka tässä puhuu, että puhuuko tässä sääntelijä vai puhuuko tässä toimiala. Ja sitten toinen on tämmöinen niin sanottu pyöröovi-efekti, eli tavallaan porukka vaihtaa tavallaan toimialalta sääntelijän pussia sääntelijän pussista sitten tavallaan sinne toimialalle. Ja nämä on niin kuin näkynyt siinä tavallaan SBF:n toiminnassa, nämä on ollut niin kuin pitkäaikaisia kuvioita, ja näitähän ei ole niin kuin yksin keksitty missään norsunluutornissa. Mutta se, mikä on niin kuin osoittautunut tässä, että kaikki tietenkään, niin kuin, jotka on niin kuin täällä Alameda Researchilla tai FTX:llä työskennellyt, niin eihän ne kaikki ole tiennyt, mitä siellä tapahtuu. Ja tavallaan tämä FTX:kin nyt tavallaan sen piti olla yksinkertainen kuvio, että hei, että sulla on niin kuin 2 firmaa, että sulla on FTX
International, joka sääntelysyistä niin oli tämmöinen vähän niin kuin offshore-pörssi, niin kuin tuossa Miikkakin aikaisemmin sanoi, niin tosiaan Bahamalla toiminut siellä Karibianmeren saaristossa. Tiukassa valvonnassa Bahamalla. Omanlaisessa valvontaympäristössä, koska Jenkeissä tämän tyyppistä toimintaa, mitä he niin kuin harrasti tavallaan niin kuin varsinkin näiden vivutettujen tuotteiden ja erilaisten niin kuin ratkaisuiden, niin kuin näiden niin kuin trading-tuotteiden osalta, niitä ei sallittu Jenkeissä. Okei, nyt saavutaan siihen marraskuuhun ja sitten oli tämä CoinDeskin julkaisu tästä. Mitä sitten? Sitten lähti lumipallon vyörymään. Siitä meni pari päivää. Se oli muistaakseni toinen vai 4. päivä niin kuin marraskuuta, kun se juttu tuli esille, ja siitä ei hirveän paljon niin kuin keskusteltu. Mutta sitten tavallaan viikonloppuna, sitä niin kuin seuranneena viikonloppuna, niin sitten tosiaan Binancein toimitusjohtaja, Binancein perustaja, tämmöinen CZ. Mikä on Binance? Binance on maailman suurin kryptopörssi. Okei, niin toinen kilpailija. Joo. Ja Binance oli aikaisemmin sitten vuonna 2019 niin sijoittanut tähän FTX:n toimintaan. Ne näki tavallaan, että tässä FTX on semmoisia tiettyjä niin kuin piirteitä, mitä he niin kuin arvostaa. Siellä on niin kuin johdannaiskaupankäynti, mitä FTX teki väitetysti tosi hyvin, ja he sijoitti sitten siihen firmaan, mutta he oli exitoinut siitä firmasta viime vuonna. Ja heille oli jäänyt sitten exitin tuloksena niitä FTT-toukkeneita, mistä mä aikaisemmin puhuin. Ja CZ sitten ilmoitti tämä Binancein toimitusjohtaja, että nyt kun tavallaan on tullut tämmöisiä niin kuin tiettyjä niin kuin epäilyksiä markkinoille, se epäsuorasti viittasi tähän artikkeliin, mikä oli CoinDeskissä ilmestynyt, niin että he aikoo niin kuin likvidoida tämän FTT niin kuin positionsa. Eli nämä SPX-markkinapaikan tokenit, jotka on saanut siitä, että on tehnyt jotain hyvää sen pörssin eteen. Joo, eli ne oli saanut tavallaan sen jotka oli kerääntynyt niin pilvin pimein niin sille Alamedalle. Joo, niitä oli vähän niin kuin joka puolella, mutta niitä on niin kuin suurimmat omistajat, kun katsotaan lohkoketjudataa, kun lohkoketju on niin kuin avoin järjestelmä, niin suurin osa siitä niin kuin, tavallaan niin kuin vapaana olleesta tarjonnasta, eli siitä niin sanotusta floatista, free floatista oli käytännössä Alamedan hallussa. Ja sehän oli niin kuin se pelottava juttu. Ja tiettyyn hintaan siellä Alamedan taseessa. Ehkä vakuutena. Nyt mä ymmärtää, mihin tämä johtaa. Ja käytännössä nyt sitten tuli myyntipainetta, eli saman tien, kun markkinat tietysti reagoi, että nyt niin kuin Binance on liikkumassa, ja Binance ei oikeastaan niin kuin tehnyt hirveän paljon, mutta onhan se vähän epätyypillistä, että niin kuin kilpailevan pörssin toimija ilmoittaa julkisesti, että by the way, että me ollaan myymässä. No sitten tavallaan tässä on paljon semmoisia yksittäisiä niin kuin yksityiskohtia, mutta sitten se seuraava vaihe oli sitten, että Alameda Researchin sen hetkinen toimitusjohtaja sitten ilmoitti Twitterissä julkisesti, että by the way, että kun tilanne on tämmöinen, että sä et varmaan niin kuin CZ Binancein toimari halua välttämättä tähän hintaan hirveästi vaikuttaa, niin mä ostan sulta kaiken FTT:n $22 hintaan. Ja nyt jos sä mietit, että jos sä ilmoitat julkisesti, että tämä on se meidän niin kuin lattiahinta, niin sen jälkeen shorttipositiot lähti niin kuin avautuu kaikissa pörsseissä, missä oli FTT-shorttausmahdollisuus, niin tämä open interest, eli käytännössä niin kuin avoin tavallaan niin kuin rahoitus, mikä menee tavallaan tuohon shorttipositioon, se kasvoi ihan jättiläismäiseksi. Hintapaino oli sitten niin kova, että se jonkun aikaan Alameda onnistui pitämään sen siinä 22, koska se 22 oli se maaginen raja, että jos sen alle 22 painuu, niin alkaa tulla margin calleja, koska sitä FTT:tä oli käytetty tavallaan niin kuin vakuutena eri toimijoille. Ja nyt tavallaan lopputilanne oli sitten se, että tavallaan siitä ei mennyt kuin viikko tavallaan siitä CoinDeskin jutusta siihen, että yhtiö on sitten tässä Chapter 11, eli käytännössä yrityssaneerauksessa. Viikko, siis viikko tosta. Eli siis käytännössä näin, koska se Binance sanoi, että hei, että nyt me aletaan myymään niitä FTT:tä, mitä meille jäi. Just näin. Niin se periaatteessa synnytti tällaisen niin kuin, myyntipaineen markkinoilla ylipäätään, joka sitten, vaikkakin siellä sitten Alamedan toimesta niin kuin sanottiin, että se 22 on nyt se alaraja, että nostetaan kaikki siihen hintaan, niin se luottamus meni siihen koko markkinaan, jengi niin kuin juoksi periaatteessa myymään sitä FTT:tä siihen hintaan, kunnes se myyntipaineesta tuli niin iso, Kyllä. että se FTT:n arvo laski niin paljon, että Alamedan vakuudet paukkuu ja Chapter 11 tässä oli tiettyjä muitakin semmoisia pieniä käänteitä, mä voin muutaman niistä mainita, eli yksi oli se, että sitten kun tavallaan niin kuin näytti siltä, että tämä on niin kuin likviditeettikriisi, sehän on semmoinen, minkä tyypillisesti perinteisellä markkinoilla, jos sulla on likviditeettikriisi, niin keskuspankki tulee korjaamaan, että se tavallaan keskuspankki lainaa sulle tietyllä niin kuin tämmöisellä niin kuin rangaistuskorolla, sitten niin paljon likviditeettiä, se on hyviä assetteja vastaan, kuin mitä sulla ikinä on, mutta se tilanne tavallaan markkinoilla oli se, että siellä tapahtui tämmöinen niin sanottu tietynlainen talletuspako, mutta koska tavallaan sekä sen Alamedan
että sitten nyt myöhemmin julkitulleiden tietojen perusteella FTX:n molempien taseet oli niin vinksallaan, että tavallaan ne kaikki asiakkaat ei päässyt juoksemaan sit samasta ovesta ulos. Ja samaan aikaan niin sitten Binance ilmoitti myös, kun tavallaan tilanne meni tosi pahaksi, niin sitten tavallaan Binance ilmestyi uudestaan paikan päälle se, että se ilmoitti, että by the way, että me oltaisiin nyt valmiita muuten, me tehdään tämmöinen ehdollinen ostotarjous koko FTX. Onko tämä niinku mustaritari? No, tämä on niinku, ne on niinku supernopeita nämä tapahtumat. Ja tavallaan niinku tämä CZ, eli sen Binancein toimariperustaja tulisi paikan päälle ja tosiaan sanoi, että hei, me tehdään ehdollinen ostotarjous. Ja FTX:stä. Koska ne tavallaan, niinku se, että kukaan ei tiedä, mitä niinku kaikkien päässä on liikkunut, mutta se että selvästi niinku se tuskin niinku ihan tasan aavisti, että kuinka pahasti se on vinksallaan. Mutta niin, että se niinku tavallaan huomasi siinä, että okei, nyt me halutaan katsoa teidän kirjat, ei siinä mennyt kuin päiväsin due diligencessa, ja ne totesi, siis Binance julkaisi vähän niin kuin lehdistötiedotteet, että tämä ei ole niinku enää, tämä ei ole niinku meidän niinku käsissä, että me ei oikeasti me pystytään enää mitään tekemään. Ja sitten samaan aikaan niinku sääntelijät alkoi vähän niinku kiinnostumaan siellä Jenkeissä, että mitä tämä niinku tapahtuu, koska se mikä on tärkeä piirre tässä, niin tämä FTX ei tosiaan ollut mikään niinku kaksi pörssiä, eli käytännössä oli niinku FTX International, joka palveli niinku kansainvälisiä asiakkaita offshore-pörssinä. Silloin sulla on paljon niinku enemmän liikkumavaraa, ja sitten oli tämmöinen kuin FTX US, eli tavallaan joka palveli jenkkiasiakkaita, puhtaasti jenkkiasiakkaita. Ja nyt kun tavallaan tämä Chapter 11 sitten tuli perjantaina, niin osoittaa... Mille tuli? FTX:lle ja Alamedalle. Ja tämä on vielä niin karmaseva juttu, että kun sä mietit, että ihmiset miettii, että okei, vastapuoliriskit ja että okei, että varmaan jommalle kummalle, niin sitten se aika nopeasti, niin Financial Times julkaisi jutun, että ei tämä oikeastaan, että tässä on tämmöinen 130 firmaa. Eli postilaatikkofirmoja ei maailma täynnä. Ja sitten jos menee vaikka 2007-2008 finanssikriisin aikaa ja katsoo vaikka Lehman Brothersin tai Bear Stearnsin tai sitten pahamaineisen Enronin niin kuin yhtiörakennetta, niin siellä on muutama boksi ehkä siellä täällä, ehkä 340. Ja nyt kun sä katsot FTX, niin sulla on niin kuin käytännössä FTX Alameda Imperium, 30 firmaa eri puolilla maailmaa, aivan käsittämätön niin kuin sekasotku. Mikä niiden rooli on? Mä ymmärrän, että niitä on, mutta mihin niitä on käytetty? Tässä on niin kuin monta asiaa. Yksi on tietysti se, että näiden niin kuin yhtiöiden tavallaan niin kuin väliset tavallaan nämä niin kuin suhteet on tavallaan niin kuin eri maissa, jotta sä voit palvella, niin sun pitää olla paikallisesti mahdollisesti rekisteröity firma. Että sä saat käytännössä niin kuin sääntelijältä jonkunlaisen hyväksynnän, että sä voit harjoittaa toimintaa. Et esimerkiksi FTX oli muun muassa Turkissa toimintaa. Heillä oli niin kuin turkkilainen FTX Turkki. Ja tavallaan niin kuin, se oli heidän niin kuin yksi tämmöinen toimintapaikkansa, ja sitten Euroopan markkinoille oli oma, mutta se on tavallaan, siinä on tietynlainen tämmöinen, puhutaan sääntelyarbitraasista, eli käytännössä niin, että kun sä et voi niin kuin yhdellä pörssillä tai yhdellä tavallaan toiminnalla, niin sä et pysty kaikkia markkinoita niin kuin palvelemaan, niin sä perustat tytäryhtiöitä. Mutta niitä tytäryhtiöitä oli selvästi, niin kuin niitä on mä en ole mikään yhtiöjuridiikan tai kansainvälisen niin kuin oikeuden asiantuntija siinä mielessä, mä ymmärtäisin kaiken tämän, mutta niitä on ehkä voi olla turhan paljon siihen käyttötarkoitusten. Mutta 2019 perustettu ja 2022 se on niin kuin Chapter 11, 3 vuotta ja se onhan melkein yksi tämmöinen tytäryhtiö per viikko, mitä tähän imperiumiin on luotu ja niillä on varmaan tämmöinen käyttötarkoitus siellä taustalla, ehkä ei niin tämmöinen puhtonenkaan sitten. No sitten tavallaan niin kuin se, mikä niin kuin tässä Financial Timesin tavallaan niistä kuvioista, mitä ne julkaisi, niin sieltähän käy, niin kuin, vähän käy niin kuin julki se, että näiden yhtiöiden, varsinkin tämän Alameda Researchin ja tämän FTX, niin niiden tavallaan välittömien tytäryhtiöiden välillä, niin niiden välillä on myös tämmöisiä erilaisia hieman outoja lainotus- ja luototussopimuksia, mitä ei pitäisi, kun markkina takaa, ja jos ne on nyt täysin riippumattomia, ei pitäisi olla. Mm-hmm. Ja nyt tavallaan kaikki ne paljastukset, mitä tässä on sitten tullut, tavallaan kun tämä Chapter 11 tosiaan tuli voimaan, niin tämä SBF tietysti taustalla sitten teki erilaisia niin kuin temppuja ja sanoi, että kaikki, että assets are fine ja ei ole mitään hätää ja kaikki on hyvin, mutta sitten tässä on niin kuin, tavallaan silloin, kun tämä Chapter 11 tosiaan pari viikkoa sitten perjantaina niin kuin pistettiin vireille, se oli vähän niin kuin hätätila, eli tämä käytännössä oli niin kuin välitön romahdusuhka, niin sinne tuotiin sitten paikan päälle tämmöinen Enronin konkurssipesää hoitanut kaveri, joka... Pyykkii hikeä, mikäs tämä on oikein, mitä tämä on syönyt sille, että kaverit, hei, niin. Ja tosiaan niin siis erittäin kokenut, 40 vuotta niin kuin kokemusta erittäin vaativasta niin kuin insolvenssioikeudesta uudelleenjärjestelyissä. Ja sitten tavallaan ei mennyt suunnilleen vähän yli viikko siitä, kun saatiin eka raportti siitä FTX Alameda-kuviosta tulos. Ja se raportti alkaa suunnilleen sanoilla, että hän on tosiaan 40 vuotta näitä hommia tehnyt ja ollut kaikenlaisissa vaativissa keisseissä mukana. Hän ei koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Boom. Okei, mutta hei. Mutta jos vedetään tämä niinku, tähän mennessä niinku kasaan, niin periaatteessa vetää niinku tosi yksinkertaiseksi, niin mikä aina on vaarallista, mutta jos vetää mutkat ihan suoriksi, niin periaatteessa vähän Binancen avulla niin vakuusomaisuus FTT-muodossa, niin sen arvo saatiin
alenemaan niin paljon, että sitten nämä ristikkäisomistukset ja ristikkäisriippuvuudet enemmänkin niin tuli niin kuin tavallaan negatiivisella tavalla päivänvaloon ja sen takia jouduttiin hakemaan velkojilta suojaa sitten Chapter 11 muodossa loppujen lopuksi. Et periaatteessa jos FTTn tokenin, eli se FTXn markkinapaikan tokenin arvo olisi pysynyt koko ajan niin kuin hyvillä lukemilla, niin tämä ei olisi vielä lähtenyt niin kuin tavallaan purkautumaan. No tämmöinen Madoff-tyylinen peli olisi varmasti voinut jatkuu huomattavasti pidempään, ja tässä on niin kuin tärkeä erottaa, että tavallaan niin kuin sillä, että se FTTn hinta lähti laskuun, niin se tavallaan paljasti sen alla olevan tavallaan, niin kuin, kun ketään ei ole vielä tuomittu, ketään ei ole varsinaisesti pidätetty vielä, on paljon tutkintoja käynnissä, ja Bahaman viranomaiset tutkii sitä ja tätä, ja tässä on niin paljon semmoisia niin kuin leffa-aineksia, että tässä voi niin kuin sekoittaa useampaa leffaa. Margin Call 2.0. No vähintään, mutta mä niin kuin otan tuohon, mitä Martin sanoi, että se on niin kuin yksi juttu just se, että niitä asiakasvaroja niin kuin lainataan, mutta sitä on tehty niin kuin sekä niin kuin sen FTX:n omia käyttöehtoja vastaan. Eli käytännössä asiakkailla ei ollut mahdollista tavallaan niin kuin lunastaa niitä varojaan suhteessa 1:1. Eli siellä on tullut tämmöinen klassinen niin kuin assets ja liabilities mismatch, eli on lainattu markkinoille, niitä ei välittömästi voida kutsua takaisin, ja ei kukaan, niin kuin sit kun sä näet, niin kuin Binance toteaa, että okei, että me ollaan tehty due diligence tässä pikavauhtia, me nähdään, että tämä on ihan niin kuin, tässä ei ole niin kuin mitään, tämä on vaan niin kuin Potemkinin niin kuin kulissit. Ja se, että tämä on niin kuin, tässä on niin kuin vuosia selvästi jatkunut joku todella niin kuin hämärä peli. Ja se, että täällä on niin paljon semmoisia niin kuin outoja kytkyjä, niin kuin ei pelkästään siellä kryptomaailman sisällä, koska tavallaan siellä on paljon sellaista niin kuin peliä, mitä ne niin kuin teki nousumarkkinaan tämän Alamedan avulla, ja koska se SBF käytännössä hallitsi molempia yhtiöitä ja semmoisia ihan perusjuttuja, niin kuin esimerkiksi FTX:ssä isot toimijat, VC-sijoittajat, isot mennyt mukaan, ja ne on todennut, että tämä on niin kuin seuraava iso pöhinä, että tähän me halutaan mukaan. Minkäänlaista niin kuin semmoista syvällistä due diligencea, toimialaymmärrystä ei otettu mitään opiksi, vaan on uskottu puhtaasti, että okei, no tällä startup-kasvuyhtiöllä ei ole hallitusta, no ei se varmaan haittaa ketään. Mutta siellä johdossa on se Messias. Kyllä. 29-vuotias Messias. Niin, SBF on siis tämä Messias-henkilö, ja toi markkinapaikka on FTX. Tässä niin kuin tavallaan nämä lyhenteet nyt, niin kuin ollaan luvattu, niin yritetään välttää, mutta tässä toisaalta nämä on ihan perusteltuja. No mitäs hei, jos tässä nyt 11.11. se haettiin niin kuin konkurssi ja jonkun tiedon mukaan 8 miljardia taalaa nyt olisi semmoinen eka lukema, mikä siihen olisi nyt katsottu tästä FTX:stä ja se FTX US ja Alameda ja tämmöinen. Okei, jos on 8 miljardia aukko siellä, niin se on jo varmaan syy viedä konkurssiin. Sitten puhuttiin näistä mainekkaista sijoittajista, niin siellä on niin kuin mainittu tämmöisiä oikeasti, jotka on aina mukana jossain kasvukeisseissä, yleensä parrasvaloissa, mutta nyt vähän niin kuin huonommassa valossa. Täällä on tämmöisiä kuin Tiger Global Management. Sitten on tämmöinen Ontario Teachers Pension Plan, eli siellä lähti Ontarion opettajat saa nyt pistää ehkä muutaman vuoden lisää duunia tuossa, kun siellä lähti eläkekassa tässä yhteydessä. Sitten on niin kuin SoftBank, BlackRock, Lightspeed Venture Partners, Temasek ja eniten vissi oli tämä, mitäs tämä sen saa? Sequoia Capital, joka jossain luki, että ne on ihan hullaantunut tästä SBF:stä, että niinku, et käytännössä ota meidän rahat, että sä tee niillä jotain hienoa silleen, että tämä kaveri osaa tämän homman ja ei meidän tarvitse mitään muuta kuin uskoa tuohon kaveriin. Et aika hyvin se on saanut niinku käännytettyä tämmöisiä tahoja, jotka yleensä tekee sen oman due diligencenssissa ennen kuin ne sijoittaa penni jeniä rahaa tämmöiseen vehikkeliin. Vai onko se sitten sillä tavalla, että se tässä loppumetreillä, niin se ei ollut laskumarkkinan kestävä? Vai näet sä, että enemmän niin kuin näiden nuorten perustajien töpeksinnät siinä oikeasti aiheutti tätä? No mä sanoisin, että se töpeksintä on, se on vähättelyä. Että se tavallaan, että nämä on tietoisia. Että nämä on tietoisia temppuja, mitä FTX ja Alameda on tehnyt, ja tämä on selvästi harkittua toimintaa. Ja sitten toinen kysymys on se, että mitkä ne intentiot, eli ne tavoitteet on ollut tämän toiminnan suhteen, mitä ne on tavoitellut. Ja ei mennä semmoiseen filosofiseen keskusteluun sinänsä, mutta tämän SBF:n ja tavallaan sen koko sisäpiirin, joka tavallaan oli täällä ympäristössä, niin niillä oli tämmöinen tietynlainen filosofinen mindsetti, niin kuin tavallaan kaikkia yhdisti tämmöinen niin kuin tietynlainen ajattelumaailma, eli että puhutaan efektiivisestä altruismista. Sinänsä niin kuin efektiivinen altruismi tarkoittaa siis sitä, että normaalisti kun me tehdään hyväntekeväisyyttä, niin se on ihan kiva, että okei, että mä laitan tuonne johonkin hyväntekeväisyysjärjestölle pari euroa ja tolle vähän pari euroa ja näin, mutta efektiivisessä altruismissa on mukana tämmöinen hyvin vahva tämmöinen rationaliteetin niin kuin komponentti, että ajatellaan, että hyväntekeväisyyden pitää olla äärettömän tehokasta, eli pitää olla niin kuin evidenssipohjasta, empiiriapohjasta,
mielestä pitää niin kuin miettiä, että mitkä on kaikkein tehokkaimpia keinoja auttaa. Ja sitten tähän niin kuin efektiiviseen altruismiin liittyy myös semmoisia tietynlaisia niin kuin jopa elämäntapavalintoja. Eli esimerkiksi ajatus vaikka siitä, että jotta sä voit maksimoida sun elinkaaritulot, että ajatellaan, että vaikka sä oot 40 vuotta vaikka duunissa, niin mikä on semmoinen toimiala, missä teet maksimaalisen paljon rahaa, jotta sä pystyt tekemään maksimaalisen paljon hyvää. Eli tämä valikoitu tämä toimiala ehkä heille sen takia, että periaatteessa tämä filosofia ohjasi heitä saamaan rahaa jostakin, jotta voi tehdä näitä miten sä nyt muotoilitkaan, niitä elämäntapavalintoja. No tämä on mun mielestä erittäin hyvin muotoiltu, Mikka, että niin kuin, näin mä itsekin niin kuin tulkitsen, että tavallaan he niin kuin, että jos he olisi pystynyt tekemään tämän saman homman vaikka porsaanlihalla tai sitten myymällä öljyfutureita tai näin, niin se olisi todennäköisesti valikoitunut. Mutta se tavallaan, että mitkä ne niin kuin syyt on, niin ne on tosi mielenkiintoisia, niistä voi vaan spekuloida. Mutta tavallaan niin kuin just se, että tässä on mennyt tavallaan, se Alameda Research oli tosiaan se eka lafka, jonka tämä SBF pisti kaverinsa kanssa pystyyn, ja ne kaikki, jotka sen firman on aikoinaan niin kuin pistänyt pystyyn, on kaikki ollut enemmän tai vähemmän kaveruksia tai sitten samasta niin kuin efektiivisen altruismin ympärillä olevasta liikehdinnässä. Lahkosta. No en mä tiedä, voiko sitä niin ihan lahkosta kutsua, mutta niillä on tietynlaiset sama aate kuitenkin. Samanlainen aate ja samanlaiset niin ajatusmaailmat, ja siitä niin tietenkään niin yhtä niin filosofiaa tai ajatusta on mahdoton niin syyttää, eikä sitä kannata niin tehdä, mutta siellä on selvästi ollut niin jotain semmoisia niin taustatekijöitä, jotka on niin ajanut heitä eteenpäin. Eli ne on rakentanut himmelin kryptomaailmaan, joka on lypsää fyrkkaa, jotta ne voi tehdä jotain hyvää. Joo, ja tämä on tämä ei mitään spekulaatiota, että tämä on fakta. Ja esimerkiksi tämä niin kuin FTX:llä oli jo aikanaan perustettu pikkusen, olisiko ollut viime vuonna tai sitä edeltävänä, niin oli tämmöinen FTX Futures Fund. Eli käytännössä se oli tämmöinen niin kuin heidän oma tämmöinen niin kuin hyväntekeväisyysrahasto, jolla he rahoitti erilaisia hyväntekeväisyyshankkeita. Aina niin kuin tekoälyturvallisuudesta, että ajatellaan, että joskus syntyy tämmöinen vähän niin kuin Skynetin kaltainen vahva tekoäly, niin miten me suojaudutaan siltä, aina niin kuin vaikka koronapandemian tai jonkun tulevan pandemian torjuntaa asti. Nämähän on sinänsä hienoja tavoitteita. Me valmistaudutaan, me katsotaan kauas tulevaisuuteen, me katsotaan millaisia uhkia sieltä tulee, millaisia eksistentiaalisia kriisejä on, mutta tavallaan se kuvio oli jo niin kuin rakennettu sinne sisään, eli sieltä tavallaan niin kuin sit syötettiin rahaa niihin hankkeisiin, mitkä he näki tärkeäksi. Tämä on tosi niin kuin kaunista ja hieno, mutta kukaan ei tiedä, kenen varoilla se tehtiin, ja se tehtiin todennäköisesti asiakasvaroilla, tämän himmelin turvin. Niin asiakasvaroilla pitää lahjoa viranomaiset ja katsoa, että ne kontrollit ei ole pettää. Niin, että ne on niin Bahamaalla joku tämmöinen paikka, missä sitä voi niin harrastaa. Sen jälkeen oli kovasti markkinointia. FTX levitti tätä logosa joka paikka, ihan sama mitä se maksoi, koska se piti niin vaan saada nopeasti joka paikkaan, että periaatteessa saa asiakkaat mukaan. Heillä oli mukana myös tämmöisiä nimekkäitä yksityishenkilöitä. NFL:ssä tämmöinen kaveri kuin Tom Brady, kaikki varmaan tuntee, hänen vaimo Gisele Bündchen. Sitten oli NBAsta Shaq O'Neal ja Stephen Curry, ja sitten Leijonan luolasta tämä, mikä se kaveri? Kevin O'Leary. Kevin O'Leary. Mr. Wonderful. Joo, Mr. Wonderful. Eli periaatteessa tämmöisiä persoonia, joita jokainen jenkki tietää, niin ne oli saatu niinku mukaan sijoittajiksi ja jonkinnäköisiksi mainoskasvauksia, että tulkaa tänne, niin eikä tätä kukaan oikein reguloinut tätä. No tässä on niinku just se, että tavallaan niinku tämäkin pitää asettaa semmoiseen tiettyyn niinku taktiseen kontekstiin, että miksi he otti tämmöisiä tiettyjä niinku tunnettuja mainekkaita kasvoja. Niin on siis selvästi se, että FTX oli alun alkaen tämmöinen niinku enemmän niinku ammattimaiselle sijoittajalle suunnattu pörssi. Jos tavallaan niinku mun kaltainen niinku pulliainen katsoo, että okei, että nyt on, niinku, on johdannaisia ja muita, niin en mä uskalla semmoisia koskea. Mutta sitten jos olet ammattimainen sijoittaja, sä tiedät, miten ne tuotteet toimii, mitä sä oot niinku tavoittelemassa, sulla voi olla erittäin riskikkäitä niin kuin kaupankäyntistrategioita kryptomarkkinoilla, niin sä voit käyttää niitä tuotteita, ne olisi superhyvin rakennettu, todella hyvät niin kuin käyttöliittymät ja näin, mutta sitten jossain vaiheessa, sitäkin on vähän vaikea katsoa, mutta varmaan niin kuin on ymmärretty, että okei, tämä kassa alkaa niin kuin tyhjenemään, täällä voi olla tulla hätätilanne, eli sitten alettiin niin kuin enemmän hakeutumaan, nehän osti stadionin nimeämisoikeuksia ja valtavan hienon näköisiä markkinointia ja mainoskampanjoita, niin et sä semmoisia niin kuin instituutiosijoittajia tai niin kuin ammattimaisia sijoittajia niillä hae, vaan sä haet vähittäismarkkinoista kiinnostuneita tai niin vähittäissijoittajia, jotka on kryptoista kiinnostuneita sinne sun alustalle. Ja nythän tavallaan se arviohan niistä niin kuin velkojista, että kuinka monta velkojaa tuolla FTX:llä on, niin se pyörii noin niin kuin miljoonan luokassa. Ja pelkästään 50 suurimmalle sijoittajalle ollaan niin kuin auki noin 3,1 miljardia.
Eli ne summat on aika isoja. Ja kun kassassa ei ole juuri mitään, kaikki on vähän niin kuin pelattu, tiedä mihin, kaikenlaista shadyä on niin kuin tapahtunut tässä, niin sitten tavallaan myös nämä niin kuin mainoskasvot, jotka on sitä aikaisemmin ollut, niin osa on niin kuin irtisanoutunut, että ei mennyt, että me oikeastaan myytiin vaan tätä FTX US niin kuin alustaa ja näin. Ja sitten oli muun muassa ton Kevin O'Learyn tämmöinen niin kuin haastattelu, oliko se muistaakseni CNBCiltä, missä sitten kysyttiin vähän näistä niin kuin tapahtumista. Et Kevin O'Learyhän oli heidän niin kuin tämmöinen niin kuin lähettiläänsä ja tavallaan niin kuin brändilähettiläs heille. Että tavallaan, että nyt niin kuin tavallaan myyt tätä FTXää sitten, että hän oli itsekin sijoittanut siihen ja todennäköisesti, koska tuntee tietysti hyvin noita ison rahan piirejä, niin varmasti myös käynyt sitten keskusteluja, että okei, no, tästä on hyvä lafka ja mä uskon tähän SBF:ään ja näin. Ja mä uskon, että tavallaan kun katsotaan miksi pääomasijoittajia, niin ne monet niistä isoista pääomasijoittajista, jotka on ollut tässä taustalla tavallaan niin kuin rahoittamassa sitä FTX:n toimintaa, niin se voi olla aidosti niin, että kun tämä tavallaan dokumentaatio, mitä on nyt tähän mennessä saatu ulos tavallaan sieltä yrityssaneeraustoimien kohteen olevasta niin kuin pesästä, niin on se, että se tavallaan pesän selvittäjäkään ei niin kuin tiedä, että oikeasti mihin mä voin niin kuin luottaa. Eli siellä on niin paljon semmoista shady tavaraa ollut, että se mitä hän itsekin totesi, että hän ei yhtään tiedä, että mitkä on oikeita talouslukuja. Ja sen takiahan, niin kun tämä FTX soitti meille ja kysyi, että tullaanko me hänen tämän firman suurlähettiläksi, mehän todettiin heti, että ei Rahapodi kyllä tähän lähde. Että, ensinnäkään me ei ymmärretä tästä skenestä mitään. Niin, että lähdetään nyt siitä liikenteeseen, mutta se me ymmärrettiin, että me ei ymmärretä, niin sen takia me jätiin pois tietenkin. Ja sitten yksi toinen tällainen niin kuin lyhyt huomio niin on se, että se mikä mua on niin mun uralla ja mun kokemuksen pohjalta niin alkaa pistää enemmän ja enemmän öögaan, niin on se, että miten jotenkin niin kuin pääomasijoittajaskeneessä jotenkin luullaan, että niin kuin public equity puolella tai jossain tällaisessa trading maailmassa oikeasti tehdään jotain niin kuin lisäarvoa. Että se on niin kuin hämmentävää, että kun tämä niin kuin julkisesti noteeratut jutut tai treidaaminen tai tällaiset asiat, jotka on niin kuin akateemisen näytön valossa niin kuin aika sellaista niin kuin kaasuilla mennään niin sanotusti, että sitä lisäarvoa on todella vaikea saada aikaiseksi. Ja nämä pääomasijoittajat, jotka on niin kuin tavallaan niin kuin tehottomammilla markkinoilla, missä se lisäarvon tekeminen on uskottavampaa, niin tämä jälkimmäinen porukka jotenkin ihannoi tätä ensimmäistä porukkaa perusteettomasti. Et se on niin kuin, mä jossain yhteydessä ollut ajamassa tällaista konsolidaatiota varainhoitoyhtiöiden kesken, ja siellä niin kuin pääomasijoituspuolella oli hirveä huoli siitä, että nämä tietyt salkuhoitajat niin varmasti nyt pysyy tallessa, että kun ne viimeisen 3 vuoden aikana tehnyt tosi hyvää tuottoa. Ja se on niin kuin sellainen, niin kuin kuka tahansa, joka on niin kuin public equity puolella, ymmärtää jostain jotain, niin tietää, että ei niillä salkkuhoitajilla ole oikeasti mitään väliä. Sä voit vaihtaa ne niin kuin huomenna. Et sinänsä, niin, ja nyt sitten vielä tällaisessa kryptoskenessä joku trading-generaattori sun muuta, niin se on niin kuin, mä oon mielenkiintoista niin kuin, tämä niin kuin tyyliin private equity flagship Sequoia Capital niin kuin on niin kuin sotkeutunut tähän, niin se on niin kuin eeppinen fuck up. Niin kuin se on niin kuin aivan veret seisauttava asia, että joku tällainen on sitten mennyt mokaamaan tällä tavalla tässä asiassa. Ja tietysti niin kuin se, mikä on niin kuin sinänsä mielenkiintoista, on se, että tyypillisesti mä en ole niin kuin itse kun en ole pääomasijoittaja ja tunnen sinänsä niin kuin sitä niin kuin maailmaa tosi heikosti, niin se, mikä mua itteni ihmetyttää, niin on lähinnä niin kuin se, että täällä FTX:llä ei ollut omaa hallitusta, eli käytännössä oli täysin se SBF:n sormissa se koko homma. Niin, kaikki kaverit, joita siellä on, niin on tosi nuoria, tiedätkö, sillä, että ei mitään niin kuin käsitystä välttämättä riskien hallinnasta, ja sitten esimerkiksi se, että yhtiön niin kuin toi johtaja oli 2 vuotta ollut Credit Suissella. Ja sitten sen jälkeen tullut vetää ihan niin kuin massiivisen kokoista niin kuin trading-putiikkia. Niin jossain vaiheessa niin kuin red flagina olisi varmaan pitänyt nostaa esille. Mutta ehkä niin kuin ja varsinkin just niissä asioissa, mitkä niin kuin pääomasijoittajaskenessä on niin kuin, tärkeitä. Ne arvostaa sitä. Ne tärkeimmät asiat. Ne katsoo sitä tiimiä. Se on silleen, niin kuin, usein ei katso sitä firmaa, vaan ne katsoo sitä tiimiä. Niin. Ja tässä on niin kuin, yksi tukkajumala johtaa sitä ja kaikki loput on se kavereita. Ja tiedätkö, se riittää. Niin. Just näin. Ja just tämä tavallaan niin kuin tilanne, mikä nyt on tavallaan paljastunut näiden tapahtumien jälkeen, niin on se, että niitä asiakasvaroja just, niin niitä on käytetty ties mihin, ja sitten esimerkiksi viimeisimmältä roundilta, missä tämä FTX arvostettiin, onko muistan 32 miljardia, tämä koko pörssin niin kuin markkina-arvo, nythän se on 0, ja niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin SBF:n toi
Blummalla kun katsoo, niin oli just toi networthi oli, tai niin kuin hänen niin kuin toi varallisuutensa oli just se jotain melkein 29 miljardia tai mitä se ikinä olikaan, niin nyt se on niin kuin nolla, $1. Niin onhan tämä niin kuin varmaan todennäköisesti yksi maailmanhistorian nopeimpia niin kuin tämmöisiä yritystuhoja ja valtava yritysskandaali. Nousutuho, kombinaatio, kierteellä. Ja tässä on niin kuin just se, niin kuin, että tavallaan jos tämmöinen niin kuin iso institutionaalinen sijoittaja niin kuin sijoittaa niin sanotusti niin kuin väärään kohteeseen ja bettaa väärää hevosta, niin se on tietysti niin kuin, se on niin kuin sinänsä, että niin kuin mä niin kuin henkilökohtaisesti mä en tunne sitä hirveän suurta tuskaa, mutta sitten just se, että jos sulla on tavallaan tavallisia ihmisiä, tavallisia sijoittajia, jotka on voinut laittaa koko niin kuin varallisuutensa kiinni yhteen niin kuin kryptopörssiin, että ne on kaikki siellä, niin ne on voinut menettää valtavia määriä, niin kuin voinut, koko niin kuin omaisuus on mennyt siinä tavallaan se kryptopossa ehkä mahdollisesti, ja sitten kun näitä tapahtumia on tämän vuoden aikana ollut tosi paljon, että kryptosijoittajaa ei ole todellakaan hellitty tänä vuonna, mutta sitten mitä mä nostan tuossa Sequoiasta vielä esille, niin on se, että Sequoia sitten oli tosiaan, niin nehän oli nostanut tämän SBFn tavallaan myös tämmöiseksi vähän niin kuin highlight-artikkelin aiheeksi. Ne on tietysti nukettanut se artikkelin pois sieltä nettisivuilta, mutta kun sitä luki, niin internet ei unohda näitä asioita. Joo, ja se oli aivan niin kuin, siis se oli ihan karmeet luettavaa. Se oli silloin, kun mä se eka kertaa itse niin kuin luin, kun se tuli joskus tuossa syksyllä tuli vastaan, niin mä ihmettelin, mikä tämä juttu on. Ja mä niin kuin sinänsä, mä en ole niin kuin itse tavallaan niin kuin tätä Alameda FTX-kuviota, niin mä oon aikaisemmin tänä vuonna, mä kiinnitin siihen niin kuin ensimmäistä kertaa niin kuin aktiivisesti huomiota silloin kesän aikana, koska mä ihmettelin, kun kaikki muut lafkat, isot lafkat niin kuin hätää kärsimässä, johon valtava niin kuin likviditeettiongelma ja kassan pohja niin kuin näyttää jo, niin kuin, se niin kuin ollaan menty oikeasti jo läpi ja rahoitusta haetaan, niin kuin isot pelurit hakee toinen toisiltaan, mutta tällä FTX:llä niin, oli hajantukaa tälle mitään nähtävää. Ja niillä oli koko ajan rahaa. Tuli joku irakilainen kenraali mieleen. Ja sitä rahaa oli niin paljon, että ne vaan ostia, ne sanoi, että ne ostaa tän ja tekee sitä ja tekee tätä, kaikki muut on ihan hätää kärsimässä. Niin kyllä mä niinku itse tavallaan, jos mä niinku mietin taaksepäin, niin kyllä mä niinku itse ihmettelin, mutta tietysti kun en mä kaikkea niinku mekaniikkaa voi itsekään ymmärtää sinänsä, että mitä kaikkea tapahtuu, mutta olihan tämä niinku ihan karmea fiasko niin monella tasolla. Ja miten Binancelle kävi? No Binance ei ole tällä hetkellä ei ole pahasti kärsinyt siitä tilanteesta. Se on vaan poistanut yhden ison kilpailijan maailmasta. Se on yksi kilpailija pois markkinalta ja sitten tietysti sitä on spekuloitu, että tavallaan tämä SBF tavallaan käveli tiettyjä, mä tuossa aikaisemmin puhuin sit sääntelijän kaappauksesta näistä pyöröovista, niin tämä SBF on tietysti ollut poliittisesti erittäin verkottunut. Se on lobannut myös sinne Washingtoniin ja Jenkeissä ylipäänsä viranomaisille ja poliitikoille hyvin tiukkaa kryptoalan sääntelyä. Eli samaan aikaan, kun se itse tekee shadeja hommia, niin se itse lobbaa tosi tiukkaa sääntelyä. Se on jeesustellut siellä. Niin kun se ei toimi, että se toimii siellä Bahamalla, niin sä haluat Jenkeissä vaan hommat ja tietysti Binance ja muut tämmöiset isot tavallaan, myös tämmöiset offshore-pörssit, eihän kukaan oikeasti tiedä, missä Binancein päämaja on. Ei kukaan tiedä, kuka Binancea oikeasti hallitsee. Mutta siinäkin on se, että Binanceilla on myös US-operaatiot, eli ne toimii myös Jenkeissä. Ja tavallaan SBF omilla siinä oli oli itse asiassa aika pelottavia juttuja, mitä siellä ajettiin, mitä se halusi viedä läpi jenkkilainsäädäntöön, niin siellä alkoi jossain siinä lokakuussa alkoi heräilemään porukkaa, että okei, että nämä ei ole ihan legittejä juttuja, mitä tämä kaveri yrittää ajaa läpi, että meidän pitää nyt tehdä jotain, että meidän pitää herätä tästä vähän taikaunesta, mutta sitten se, että tämä tämmöiseen oikeastaan maailmanpaloon päättyi, ja se, että sanottu, ketään ei ole syytetty vielä rikoksista, mutta kyllähän tämä keissi, niin tämä ei ole välttämättä isompi kuin Enroni, mutta on tämä mittakaavaltaan, niin tämä on yhdistelmä Enronia, MF Globalia, Terranosta, YMS. Joo, jotenkin tuntuu, että aina tiettyjen 10 vuosien jälkeen tulee tämmöisiä esimerkkikeissejä. Tästä tuntuu sillä tavalla tästä FTX:stä jossain vaiheessa tulee semmoinen. Voisi hyvin olla. Jotenkin meidän sieltä... Niin kuin koulukirjoihin, että näin tehtiin näin ennen vanha. Voitteko te kuvitella? Ei voida, ihan hurjaa. Mä olin nuorena rahoituskollina jossain vaiheessa tuossa ja sitten tuli Enron, vissiin 2001. Siinä vaiheessa ihmeteltiin, että Enron, mitä ihmettä? Että siis tänne maailman maineikkaimpia oliko se nyt öljy- ja kaasutreidausfirmoja? Sen ajan Uniper, sanotaanko näin? Yhtäkkiä 2001 vuonna niin paljastui tämmöinen kirjanpitoskandaali siitä. Ja siellä oli käytetty... Siis Enronista, ei Uniperista. Joo, Enronista käytetty luovaa kirjanpitotapaa, ja sielläkin oli näitä... Sen oli käynyt siunaamassa siitä Arthur Andersenit ja muut tilkkarit, jotka pitäisi olla ikään kuin kartalla ja tavallaan last line of defense sijoittajiin päin. Että. Niin, sillä tavalla, että
sen takia ne tehdään ne kirjat, tuloslaskelman tase ja joku tarkastaa ne. Ja silloin se oli Arthur Andersen. Puhuttiin silloin siihen aikaan, että on niin kuin Big Five, eli kaikki nämä tilkkarifirmat, niin niitä oli 5 isoa. Ja sen jälkeen, kun Arthuri oli vähän löperösti tarkastanut näitä Enronin kirjoja, niin Arthur katosi. Se menetti niin kuin Arthurhan ei ollut löperösti niitä katsonut, vaan ne oli ihan tietoisesti siunannut niin kuin diipadapaa. Niin, nykyisin tunnetaan Big Four, eli Arthur katosi kokonaan siinä. Että kun kerran kämmäät kunnolla, niin se on silleen niin kuin bye bye. Sun kaikki tämä luottamus suhun ja sun toimintaan, niin se on mennyt. Se piti niin kuin likvidoida. Ja sitten tuli myös uusia lakeja tästä seurauksena, että tämmöistä Enron-tyyppistä kirjanpito-skämmiä ei enää voi tehdä. Eli tuli esimerkiksi tämmöisen Sarbanes-Oxley Act ja vissiin jotain muitakin. Mutta näitähän tapahtuu aina silloin tällöin. Senkin jälkeen vissiin on ollut ainakin tämä Theranos on tämä verifirma, missä oli... Tämä fake it till you make it -nainen, joka nyt sitten joutui 18 vuodeksi kiveen sisään. Myöskin tituleerattu tällaisena maailman... ilmiö-ihmisenä ja kaikkea mahdollisen Forbesin kannassa. Niin, onko tämä juttu tämä Forbesin kansi? Että siinä vaiheessa... Sitten kun meet, niin sitten käy huonosti. Niin, pitää aina olla mahdollisimman nuori ja mahdollisimman monta miljardia pääsee Forbesin kanteen. Milloin pääsee maailman vanhin ja maailman köyhin siihen Forbesin kanteen? Se niin kuin se toinen ääriesimerkki. Se voisi olla ihan puhdistava kokemus sekin. Niin. Että oikeasti nekin voisi nyt mennä vähän itsensä, koska nekin on ollut mukana luomassa tätä haippia. Joo, ja tuosta otetaan ensin toi sääntelykulma, ja mä niin kuin näen just sen, että tavallaan tietysti toimialahan, niin kuin kryptotoimiala niin kuin ammattimaisena toimialana, että tavallaan niin kuin se iso kuva on se, että kehitys on ollut aika niin kuin haipakkaa, tosi nopeata, ja siitä ei voi puhtaasti niin kuin vaan niitä niin kuin kirjanpitäjä tai niin kuin noita tilintarkastajia puhtaasti niin kuin syyttää. Että niin kuin omaisuusluokka on aivan uusi, mitkä on näiden kirjanpitostandardit, miten nämä arvostetaan kirjanpidossa, nämä on niin kuin haastavia kysymyksiä. Ja yhtä lailla myöskin ehkä se pääkritiikin kohde, kun tätä skeneä kritisoi, niin tuossa oli tavallaan se niin kuin missä on ihan perusteltua kritiikkiä, että tämä kaikki on ihan levällään, niin siinä mielessä niin siinä pitää sitten ymmärtää varoakin. No se on varsinkin, jos tuommoisten niin ulkomaisten niin offshore-pörssien tai vastaavien toimijoiden kanssa on tekemisissä, niin se on niin kuin, tämä on niin kuin ehdoton niin kuin opetus. Ja mä näen, mitä tuossa Miikka sanoi, että sääntelyä on ihan varmasti luvassa, ja sitä niin kuin nythän Euroopan alueellehan tulee EUn tasolta tulee tämmöinen MiCA-niminen niin kuin direktiivikokonaisuus, joka sääntelee sitten... Onko se Mika vai Miikka? Mika, joo. Ja sääntelee sitten niin kuin parempi. Niin, kryptoalan toimintaa Euroopan talousalueella, ja nyt sitten Lagarde, eli EKPn pääjohtaja, niin oli jo todennut, että tarvitaan Mika 2 jo nyt heti. Eli kahdella iillä. Joo, ei kun Mika. Voisiko se iso Miikka? Se voisi olla. 10 Miikka. Ja nyt tavallaan se sääntely tavallaan, sieltä se ihan varmasti iskee koko niin kuin EU-alueelle. Se niin kuin yhtenäistää käytäntöjä, tasaa niin kuin tavallaan niin kuin pelikenttää aika monen toimijan osalta, ja kaikki toimijat tavallaan voi kohdata saman sääntelyympäristön niin kuin koko Euroopan talousalueella. Ja se käytännössä tarkoittaa siis nyt sitä, että nämä välikädet ja niiden toiminta, siis jos puhutaan siitä lohkoketjusta loppukäyttäjään, niin jos loppukäyttäjällä on ne bitcoinit sillä tavalla kovakoodattuna sinne bitcoin-lohkoketjuun asti ja sulla on se 20 sanan avain vai mikä se nyt on, niin tavallaan sun bitcoinit esimerkiksi on turvassa, ja siitähän ei pääse kukaan yli eikä ympäri, mutta jos sulla on niin ne fyrkat jossain Bahamaksella olevalla niin palveluntarjoaja, joka tarjoaa treidaamista sinne tänne ja tonne, ja puhutaan vivuttamisesta, puhutaan lainottamisesta, puhutaan, siellä on niin kaiken näköistä, vakavan näköistä tuimaa ilmeistä, hyvän näköistä nuorta ihmiskasvoa, ja ne kyllä tietää, niin silloin se on niin kuin tällainen red flag. Ja tätä toimintaa ollaan niin kuin reguloimassa. Nyt nimenomaan EU-alueella. Kyllä että niin kuin Jenkeissähän myös se on niin kuin nähtävissä, että siellä nyt niin kuin tavallaan yritetään ajatella sitä, että mitä kaikkea nyt pitää tehdä ja kuinka nopeasti, jotta tavallaan toimialalle saadaan niin kuin kuria ja järjestystä. Ja yksi tavallaan iso kuviohan tässä on ollut se, että mistä mä aikaisemmin puhunut, tämä GBTCT, eli tämä Bitcoin Trust, joka on niin kuin maailman suurin institutionaalinen Bitcoinin niin kuin omistaja, niin se on yritetty nyt useita vuosia
vuosia jo muuttaa ETF-muotoiseksi, eli että se errori sen navin ja sen bitcoinin markkinahinnan niin kuin välillä poistuisi. Ja sitä ei ole SEC, eli Yhdysvaltain niin kuin, vähän niin kuin finanssivalvonta, niin ei ole hyväksynyt sitä muunnosta, vedoten erilaisiin syihin. Ja nyt tavallaan kysymys kuuluu myös se, että onko tässä niin kuin taustalla myös niin kuin sääntelijän epäonnistumista. Että sääntelijät on omilla toimillaan estänyt tavallaan standardoitujen tuotteiden tulemisen markkinoille ja sitä kautta tavallaan ohjannut sitten ihmisiä epäsuorasti menemään tämmöisiin johonkin Bahama-pörsseihin. Eli Australiassa on vissiin tällainen ETF olemassa. Ja Kanadassa myös tämmöinen suora spotti ETF, ja suurin osa näistä niin kuin ETFistä, mitä Jenkeissä on niin kuin nimenomaan kun puhutaan bitcoinista, ne on futuuripohjaisia. Eli CME, eli Chicago Mercantile Exchange, niin nehän niin kuin, ottaa hyödykepuolella on bitcoin, setlattava fyysinen bitcoin-futuuri. Mutta mä näen, että tämä tulee selkeyttämään sekä niin kuin tuotevalikoimaa että sitä niin kuin markkinaa hyvin paljon. Tämä on eräänlainen semmoinen taitoskohta myös tämän niin kuin markkinan kehityksessä. Onko tämä myönteinen asia? No tästä, niin kuin tällä hetkellä on tosi vaikea löytää sitä, niin kuin tiedätkö, hopeareunusta tästä isosta kuvasta. Että tavallaan nämä niin kuin tartuntavaikutukset. Mutta tämä nopeuttaa, ihan sama mitä tämä nopeuttaa kuitenkin asioita. Tämä nopeuttaa tosi paljon. Ja kehitystä, positiivista kehitystä. Toivottavasti positiivista kehitystä, mutta samaan aikaan se pitää niin kuin ymmärtää, että sääntely ei ole ilman sivuvaikutuksia. Eli aina kun sääntelyä tuodaan, niin siellä on aina semmoisia vaikutuksia, kun se poistaa vaihtoehtoja. Eli se, että tietysti pahat toimijat ja ilkeät toimijat pitää pystyä pitämään pois markkinoilta. Ja rakenteet pitää rakentaa sillä tavalla, että se kestää shokkeja. No se olisi niin kuin lähtökohta. Se on peruslähtökohta, että liiketoiminnan pitää olla kestävällä pohjalla. Ja se, että nämä tavallaan toimijat, joita on tämmöisiä niin kuin, enemmän tai vähemmän niin kuin hämäriä, joilla on tämmöisiä omia niin kuin, pörssitoukkeneita, näitä omia bonuspistejärjestelmiä, niin monet näistä pörsseistä on nyt tavallaan tämän niin kuin FTX-keissin jälkeen joutunut aika kovaan syyniin. Aikaisemmin puhuttiin sitten Binancesta, niin se Binancellahan on oma tokeni myös, tämmöinen exchange-tokeni, jolla on vähän samanlaisia piirteitä. Ja tätä varten nyt, kun tämä tilanne on lähtenyt niin kuin eskaloitua tosi nopeasti, tässä on niin kuin kahden tason juttuja, että yksi on nimenomaan se, että kaikki nämä DeFi-protokollat, Bitcoin, Ethereum, nämähän toimii kaikki niin kuin superhyvin. Bitcoin tuottaa sen uuden lohkon joka 10 minuutti. DeFi on Decentralized Finance. Niin kaikki on superhyvin, kaikki toimii, mutta nyt tavallaan ne toimijat, ne jotka on rakentanut näiden lohkoketjujärjestelmien päälle sitten tätä niin kuin rahoituskuvioita, niin nämä on niin kuin ne, jotka on kriisiytynyt. Ja nämä niin kuin kryptopörssit, nämä isoimmat, kuten esimerkiksi Binance, ja sitten on jotakin muitakin, joilla on niin kuin omia tokeneita, niin kyllähän niihin kohdistuu tosi isoja paineita tällä hetkellä. Ja monet näistä toimijoista on sitten tavallaan niin kuin, vähän niin kuin markkinakurin hengessä niin käynnistänyt tämmöisen varantotodistamisen. Eli käytännössä he haluaa näyttää lohkoketjutasolla, että kuinka paljon meillä on varoja, että meillä on oikeasti ne varat hallussa, mitä me väitetään, että ei ole mitään tämmöistä asiakasvarojen niin kuin salalainausta tai jotain markkinoille heittämistä, vaan että me ei ole kysytty asiakkailta mitään. Mutta siinä on se, että tavallaan se ei riitä vielä. Eli nythän tietysti lohkoketju on helppo todentaa, mutta esimerkiksi jos miettii vaikka FTX-kuviota, Alameda-kuviota, niin eihän ne kirjannut niitä vastuuta ja velkoja. Ne on täällä, mutta ne on kutsuttavissa silmänräpäyksessä tonne, jos jotain tapahtuu. Täsmälleen näin, Miikka. Ja tämä on nyt se keskeinen kysymys, että miten nämä niin sanotut off-chain, eli ne lohkoketjun ulkopuoliset niin kuin vastuut pystytään todentamaan. Ja tämä on niin kuin kuulostaa sillä, että vaikka joku koodaa jonkun, mutta tämä on oikeasti supermonimutkainen kokonaisuus. Ja tavallaan niin kuin minimi on se, että voidaan niin kuin näyttää niin kuin lohkoketjutasolla, että hei, sun varat on hallussa. Ja tämä kehitys tulee olemaan hidasta, mutta tämä toivottavasti nopeuttaa sitä. Sitten toinen on just nämä kirjanpito ja ylipäänsä kirjanpitostandardien niin kuin yhdenmukaistuminen, tilintarkastusten yhdenmukaistuminen ja sitten tietysti se, että toimialan tavallaan nämä keskitetyt toimijat, niin ne joutuu tavallaan sellaiseen niin kuin tietynlaiseen shokkiin tämän Alameda FTX-kuvion niin kuin seurauksena, koska asiakkaat ei välttämättä enää luota niihin niin paljon, koska ne toimii luottamuksen varassa ja ne alla olevat lohkoketjujärjestelmät, niin nehän on luottamuksettomia, sun ei tarvitse luottaa kehenkään, niin käyttäjällä pitää olla aina niin kuin ajatuksena kuitenkin se, että jos on yhtään enemmän vaikka bitcoinia itsellään, niin silloinhan se bitcoin on hyvä pitää niin kuin isossa kuvassa, josta on yhtään enempää hallussa, niin omien niin kuin avainten alla. Eli niin, että ei tavallaan niin kuin anna sitä sinne pörssiin. Niin, eli että se on niin kuin se sun omistus on käytännössä kirjattu lohkoketju. Kyllä, se on sun henkilökohtainen, mihin sä pääset niillä sun omilla yksityisillä avaimilla käsiksi. Ja se tunnari on siellä piparipurkissa siellä keittiön ylähyllyllä sitten. Toivottavasti metallilevyillä, että niin kuin viime kädessä, mutta tavallaan niin kuin se, että kyllä tässä on isot niin kuin pyörät pyörii. Se sääntely tulee toivottavasti myös niin kuin vauhdittamaan institutionaalista hyväksyntää, ja esimerkiksi tuossa pari päivää sitten niin iso jenkkitoimija, tämä Fidelity Investments, joka on ollut niin kuin Bitcoin-maailmassa ja myös esimerkiksi Etherin parissa jo useita vuosia, niin ne toi nyt sitten omille vähittäisvälitysasiakkaille, niin ne toi
Bitcoin- ja Ether-kaupankäynnin, tämän kaiken niin kuin myllerryksen alla. Samaan aikaan niin syksyllä esimerkiksi BlackRockin Aladdin-järjestelmä, joka on niin kuin tämmöinen perussalkunhoidon niin kuin end-to-end, koko niin kuin salkunhoidon prosessi hoitava järjestelmä, niin yhdistyi yhteen tuon Coinbasen kanssa, eli tuli integraatio. Täällä niin kuin tapahtuu taustalla isoja kuvioita, ja sitten samaan aikaan yksi maailman isoimpia säilytysyhteisöjä Jenkeissä, BNY Melloni, toi tämmöisten digitaalisten omaisuuserien säilytyspalvelut instituutiosijoittajille. Että kyllä niin kuin isoja kehityskulkuja tapahtuu, mutta tämä FTX Alameda-kuvio, niin kyllähän sillä, että jos sä katsot ammattilaissijoittajan näkökulmasta, että jos olet ammattilainen tai institutionaalinen sijoittaja, niin että sä voi pelata tuommoisten niin kuin toimijoiden kanssa. Et voi, ei. Ja sitten on toisaalta niin kuin hyvä myös muistaa, että niin pitkälle kuin finanssikriisiin asti, niin pankithan käytti tasettaan johdannaiskaupankäynti markkinatakaamiseen. Eli siis periaatteessa teki tätä ihan samaa, mitä niin kuin Alameda teki FTX:llä, eli siis kehitys kehittyy, mutta toivottavasti niin tässä skenessä nyt sitten otetaan niin kuin nopeammin käyttöön sellaisia niin kuin hyödyllisiä asioita niin kuin fiat-rahamaailmasta, jotka on niin kuin hyväksi todettu, koska kun niitä ei ole ollut olemassa, niin niitä on sitten hyödynnetty. Ja näin ollen niin tavallaan pystytään niin kuin oikomaan. Just näin. Sä haluat naittaa fiatin ja krypton keskenään. Mitä siitäkin tulisi? Ei, vaan siis niin kun, ottaa fiatista ne pelisäännöt käyttöön kryptopuolelle, jotta siellä tarvitaan nimenomaan välikäsiskenessä. Ja mä ehkä tuohon otan, että esimerkiksi jos miettii, että suomalainen lainsäädäntö, mikä tulee vaikka virtuaalivaluuttapalvelun tarjoajien pariin, niin siellä esimerkiksi tämä asiakasvarojen erottaminen yhtiön omista varoista, niin se on perussääntö. Mutta se ei ole aina ollut. Se ei ole aina ollut. Niin se ei ole aina ollut, mutta näin se on lainsäädännön myötä se on tullut, ja tavallaan se, että jos miettii tätä koko markkinaa isossa kuvassa, nyt kun se Mika tulee sieltä vielä päälle, niin se tuo, niin se vielä tiukentaa tätä pelikenttää tosi, toivottavasti siinä määrin, että sille toiminnalle jää, siellä lohkoketjutasolla jää paljon pelivaraa, mutta samaan aikaan ne keskitetyt toimijat, johon mun pitää luottaa, tai kenen tahansa, joka tavallaan kryptovaroja haluaa ostaa tai myydä tuolla suhteellisen helposti, niin pitää luottaa, niin niihin toimijoihin tavallaan nimenomaan siihen maksuvalmiuteen, asiakasvarojen säilyttämiseen, sitten just tämä proppitreidaus, mistä mainitsit, niin nämä tavallaan katsottaisiin tosi tarkkaan, koska jos miettii perinteistä markkinaa, niin talletusten vastaanottaminen ja lainaaminen ja sitten toisaalta tuommoinen custody, eli tuommoinen säilytystoiminta, tradeaus, kaikki tämän tyyppinen eroteltuja toimintoja. Kyllä. Ja sitten niiden ne väliset suhteet, niin kuin puhuttiin kiinalaisesta muurista, niin ne on aika selkeitä, että miten näiden pitää mennä. Ja mä näen, että kryptopuolelle se isoimmat toimijat tekee jo nyt näin, mutta se tulee todennäköisesti myös tiukasti lainsäädännön puolelta jatkossa. Ja sitten samaan aikaan niin tämä asiakasvarojen säilyttäminen vähän niin kuin Suomessa on arvo-osuustilijärjestelmä, niin samantyyppistä tullaan myös kryptopuolella käyttämään. Mutta eikö tämä on nyt tällainen retorinen kysymys, eikö tämä voisi periaatteessa kodata Web3 niin sillä tavalla kaikkien nähtäville jonkun toimijan osalta, että tuolla se on, kaikki nämä niin kuin kiinalaiset muurit on tuossa noin, me voidaan vaan ottaa silmä käteen ja katsoa, että noin se menee ja täällä niin kuin keskenäiset suhteet rokkaa ihan niin kuin pitäisi. No niinhän sen pitäisi olla, mutta se on just näin, että kuinka pitkälle se niin kuin läpinäkyvyys on mahdollista ulottaa. Että ainahan sitä pientä, niin kuin, en sano suhmurointia niin kuin siinä mielessä, vaan että semmoista tiettyä niin kuin hämäryyttä on aina. Että kaikessa toiminnassa on aina, että kaikkea ei voi niin kuin näyttää. Siis paitsi lohkoketjussa. Että tavallaan kyllä se, että jos pidetään esimerkiksi asiakasvaroja hallussa, että väitetään, että okei, Martin, että nyt sulla on täällä vaikka 1 bitcoini, niin sitten se, että kyllä se pitää pystyä näyttämään, että okei, tämä meillä on. Että tämä on sun hallussa ja sä voit niin kuin millä tahansa ajanhetkellä, voit halutessa nostaa sen omaan lompakkoon. No mitäs nyt, jos tämä pari viime vuotta, niin tämä nyt varmaan tulkitaan jonkinnäköisenä kuplana, kun historiakirjoitusta kirjoitetaan tästä. Ainakin toistaiseksi. Niin, miten tästä eteenpäin sitten? Bitcoin, onko se edelleen tämmöinen niin kuin inflaatiosuoja, digitaalinen kulta, mistä siitä on puhuttu, että onko se usko jäljellä vielä? No ainakin mulla henkilökohtaisesti on, että kyllä mä näen niin kuin Bitcoinin tulevaisuus on niin kuin hyvin valoisa. Mä näen sen niin kuin Bitcoinin roolin tavallaan niin kuin salkussa, erityisesti jos miettii niin kuin joukkaripuolella, että mietit, sulla on se 60-40 tai 70-30 salkku, niin se, että kysymys on enemmänkin siitä, että kuinka pitkän aikaa sitä Bitcoinia haluaa siellä salkussaan säilyttää. Että se ei ole mikään, niin kuin, mä en itse näe sitä niin kuin treidauskapistuksena. Että tietysti jos haluaa treidata, niin se on ihan ok, mutta mä en niin kuin itse näe
näe sitä treidaustyökaluna. Se, että nyt tavallaan, jos katsoo niin kuin inflaatiolukuja isossa kuvassa, niin se, mitä me CPIstä nähdään, niin se ei ole sitä todellista niin kuin inflaatiotasoa, että ei niin kuin inflaatio vaikuta kaikkiin tuotteisiin samalla tavoin. Eli hän puhuu Consumer Price Indexistä, eli kuluttajahintaindeksistä ja siitä, että tosiaan niin inflaatio ei näy kaikissa tuotteissa ja sitten on tietynlaista tällaista korvattavaa inflaatiota, eli joku tuote voi vaihtaa johonkin toiseen ja ollen välttää sitä inflaatiota. Ja tavallaan niin kuin Bitcoinin roolin mä näen niin kuin siellä salkussa niin kuin pitkäaikaisena tämmöisenä, niin kuin sitä voi niin kuin miettiä, että se niin kuin täyttää monta eri käyttötarkoitusta, mutta se on erityisesti tämmöistä niin kuin rahajärjestelmän tavallaan epävakautta ja ennakoimatonta rahapolitiikkaa vastaan. Mun piti just tähän liittyen, niin mun piti nyt sitten kysyä, että niin kuin Bitcoin-kriitikot aina nostaa tämän saman asian esille, että minkä ongelman Bitcoin tai kryptot ylipäätänsä tai lohkoketjut, minkä ongelman ne ratkaisee? No mä otan niin kuin Bitcoinin ihan niin kuin erikseen näistä niin kuin kryptoista. Bitcoinin rooli on, niin kuin, se on ihan omanlaisen, se on niin kuin uniikki omaisuuserä. Meillä ei ole koskaan niin kuin maailmanhistoriassa nähty vastaavaa. Et mun mielestä on hyvä vertaus, puhutaan Merkle-puusta, joka on yksi semmoinen Bitcoinin ytimessä oleva teknologia, niin Ralph Merkle, jonka nimeen tämä Merkle-puu on nimetty, niin hän on todennut, että Bitcoin on tämmöinen elävä organismi. Ja niin kauan kuin Bitcoinilla on niin kauan arvoa, kun ihmiset näkee sillä olevan jotain arvoa. Se on tietysti niin kuin tällä hetkellä se on tämmöinen teknologia niin kuin betti enemmän, että se on ollut hyvin voimakkaassa korrelaatiossa vaikka Nasdaqia, kun katsoo, että ne niin kuin liikkuu lähes synkassa. Mutta se, minkä mä näen niin kuin Bitcoinin niin kuin keskeisenä roolina, se on säästämisteknologia. Meillä ei ole fiat-järjestelmässä, meillä ei ole mitään keinoa niin kuin säästää. Kukaan ei tiedä, mikä on niin kuin euron tai minkään fiat-valuutan niin kuin terminaalitarjonta. Bitcoin on täysin ennakoitava. Me tiedetään tasan tarkkaan, paljonko Bitcoinia vapautuu tällä hetkellä kiertoon. Se on täysin muuttamaton järjestelmä. Siinä on päällä sekä se niin kuin itse lohkoketjujärjestelmä, se on tietysti teknologiaa, mutta vielä ratkaisevampaa on se niin kuin sosiaalinen konsensus siitä, että Bitcoinia sen protokollan tasolla ei tulla muuttamaan eikä kukaan sitä pysty muuttamaan. Okei, sä et ollutkaan brändilähettiläs, sä olitkin Bitcoin-lähettiläs ihan selvästi sitten vielä näiden kaikkien jälkeen. Esimerkiksi lehtiä palstolla on ollut jostain suomalaisistakin sijoittajista juttuja, jotka tähän FTX:ään nyt sijoittanut tai pitänyt siellä rahoja tai jotain muuta. Niin miten sä näet sitten niin kuin jatkossa, että miten näihin kryptoihin voi tai pitää sijoittaa nämä opit nyt mielessä, mitä tässä nyt tapahtuu? Miten se niin kuin käytännön tasolla tapahtuu? Kerätään se CoinMotion nyt tästä, että totta kai sehän on se ratkaisu, mutta miten niin kuin tästä eteenpäin? No toi on tosi laaja kysymys ja mä ottaisin ehkä niin kuin semmoisen niin kuin mindsettinä pitää olla semmoinen vähän niin kuin, että lähdetään sijoittamaan kehittyville markkinoille. Eli se mindsetin pitää olla niin kuin toivottavasti yhtä skeptinen ja yhtä epäilevä. Että tavallaan en tarkoita sitä, että pitää olla koko ajan niin kuin foliohattu päässä, mutta kyllä mä niin kuin näen sen niin, että meillä on jo markkinoilla ollut useita vuosia jo niin kuin erilaisia ETF-tuotteita, ollut erilaisia niin kuin ETN:iä, on ollut tavallaan sellaisia standardinomaisia tuotteita, minkä kautta on pystynyt esimerkiksi saamaan Bitcoin tai Ether niin kuin altistusta omaan salkkuun. Mä näen sen niin kuin yhtenä kulmana, eli tavalla tai toisella suoraan sen kyseisen omaisuuserän omistaminen, se on niin kuin yksi kulma. Tai sitten se, että ostaa itselleen Bitcoinia tai Etheria ja säilyttää sitä itse tai säilyttää sitä niin kuin luotettavan välittäjän tai toimijan kautta, niin siinä on aina se niin kuin todettu, että siinä on aina se pelko siitä, että entäs jos se toimija ei olekaan enää niin kuin, huomenna pystyssä. Niin on tärkeää tietysti oppia nyt kylmäsäilytyksen ja itsesäilytyksen keinoja. Ja se, mikä erottaa tavallaan niin kuin isossa kuvassa niin kuin Bitcoinin ja sitten ehkä niin kuin myös kryptot on se, että mä en voi koskaan tulla vaikka niin kuin, omalle osakevälittäjälle niin sanoa, että hei by the way, että siirtäkää nämä osakkeet mulle niin kuin henkilökohtaiseen omistukseen. Antakaa ne mulle henkilökohtaisesti, mä en koskaan voi sitä tehdä. Meillä on Suomessakin, meillä on arvo-osuustilijärjestelmä, joka on kuitenkin luottamukseen perustuva. Mun pitää luottaa siihen, että tämä järjestelmä pysyy pystyssä. Mutta sitten tavallaan siinä on aina semmoinen tietynlainen hedge, tietynlainen niin kuin vakuutusjärjestelmä sen niin kuin Bitcoin ja muiden varassa, että viime kädessä sä oot se heikoin lenkki, ei se niin kuin keskitettyyn järjestelmään liittyvä luottamus. Mutta sitten niin kuin tuotepuolesta, niin kyllähän sekin on niin kuin tavallaan niin kuin yhtenä keinona monille toimijoille, että ne tavallaan hankkii sellaisia yhtiöitä vaikka osakesalkkuun, jotka toimii toimialalla. On paljon esimerkiksi Jenkeissä on listattuja Bitcoin-louhijoita, markkina ei ole niitäkään kohdellut hirveän hyvin, ja sitten on toisaalta paljon sellaisia firmoja, joilla on taseessaan Bitcoinia, jolloin käytännössä voit miettiä, että jos sä ostat sitä yhtiötä, niin sä saat sitä kautta tietysti tulee yhtiöriski mukaan, se on oma juttunsa, ja sitten saat tavallaan sitä Bitcoiniin liittyvää niin kuin volatiliteettia. Niin epäsuoraa altistusta sitä kautta, joo. Kyllä, mutta näitä keinoja on tosi paljon, ja niitä on niin kuin kasvavissa määrin sekä niin kuin ETF-puolelta, että niin kuin suoraan omistat sitä kryptovaraa, ja sitten sulla on erilaisia epäsuoria keinoja, on tosi paljon. Mutta edelleen, miksi?
miksi omistaisit kryptovaroja. Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin Bitcoinin osalta mä näen sen niin kuin selkeänä tavallaan tällaisena niin kuin säästämisteknologiana. Se on säästämisteknologia, se on suoja rahapoliittista epävarmuutta vastaan, ja niin kauan kuin tavallaan ei ole täyttä luottamusta siihen, että mitä huominen esimerkiksi rahapolitiikka tuo tullessaan. Meillä ei ole ennakoitava rahapoliittinen ympäristö, niin kauan Bitcoinia kannattaa pitää itsellään niin kuin salkussa. Ja se, että on kuinka paljon, en mä niin kuin siis tarkoita sitä, että kaikki pitää nyt välittömästi laittaa Bitcoiniin, vaan ajatus on niin kuin se, että jos sulla on prosentti koko sun salkusta Bitcoinissa, niin sä saat niin kuin hyötyä niistä ominaisuuksista, joita Bitcoiniin on liittynyt. Ja sitten mitä tulee muihin kryptovaroihin, niin niistä mä niin kuin näen enemmän, että ne on niin kuin vaihtoehtoisia omaisuusluokkia, niin kuin toki Bitcoinkin on, mutta niihin liittyy enemmän tavallaan niin kuin spekulatiivisia elementtejä sen suhteen, että uskoo tavallaan niin kuin johonkin narratiiviin, jos miettii vaikka Ethereumia, että tämä on niin kuin tulevan niin kuin rahoitusjärjestelmän tämmöinen backbone, tämmöinen infrastruktuuri. Ja siellähän on erilaisia protokolleja, jotka kilpailee keskenään vähän niin kuin vapailla markkinoilla, ja siellä on nähtävissä jo, että meillä on niin kuin isoja toimijoita, jotka on niin kuin vakiinnuttanut jo markkina-asemansa. Ne on toiminut vuosia, ne toteuttaa just sitä tehtävää, mitä niiden pitää tehdä, ja yhtenä semmoisena niin kuin mielenkiintoisena käyttökeissinä, jos miettii, niin on se, että nyt ei puhuta siis enää niin kuin kryptovaluutasta, vaan puhutaan toiminnoista. Näihin toimintoihin pääsee niin kuin osallistumaan sitten, pääsee hyötymään mahdollisesti niistä toiminnoista, niin toimintojen tavallaan siellä niin kuin vaikka niin kuin niiden protokollien tuottamaan vaikka kassavirtaa. Bitcoinhan ei itse tuota kassavirtaa. Siinä ei ole mitään tavallaan tuottoelementtiä, se on haltijaomaisuuserä. Vähän niin kuin sanotaan vaikka kulta. Tietysti erilainen, mutta siitä huolimatta. Mutta sitten sulla on paljon erilaisia vaihtoehtoisia tavallaan niin kuin kryptovaroja, joissa esimerkiksi voi olla vaikka tämmöisiä kassatuloelementtejä, jotka voi olla niin kuin mielenkiintoisia. Se, että onko ne mielenkiintoisia, niin se riippuu enemmänkin siitä, että näkeekö tämmöisiä vaihtoehtoisiin omaisuusluokkiin niin kuin ylipäänsä järkevänä sijoittaa. Joo. Kyllä tässä on niin kuin puolet meni yli hilseä ja puolet meni sivusta ohi. Ja saatiinko me muutama juttu napattuu tästä? No kyllä mun mielestä tässä oli pikakelauksella hyvinkin paljon asiaa, ja varsinkin jos tässä jäi jokin asia epäselväksi, niin meillähän tosiaan on näitä ainakin 2-3 jaksoa kryptoihin ja lohkoketjuihin käsitelty näitä. Sieltä voi hakea vauhtia, jos tämä meni niin sanotusti liikaa. Ne oli niitä alkeiskurssia. Nyt mentiin kyllä semmoista jatko-oppimäärää, semmoista vauhtia, että täytyy normijaksoa pitää pistää 2 kertaa nopeutettuna. Tätä pitää varmaan hidastaa puoleen, niin sit päästään. Mutta jos mulle jotain jäi mieleen tästä jaksosta, niin tuonne makea lyhenne SBF-nimestä. Mut tunnetaan tästä eteenpäin MJL. No niin. MJL. All right. Mä oon sit Amppi. Amppi. Joo, AMP. Kuka sä oot? Mä oon sitten TLB. TLB. Kiva tutustua. Mahtavaa. Noniin. Mutta hei, toivottavasti saitte tästä keissistä jotain kiinni. Me käytiin toista lyhennettä FTX läpi. Siinä oli FTTtä ja tässä studiossa oli Amppi ja MJL ja TLB. Katsotaan taas ensi viikolla, mitä uutta kivaa keksitään. Ja laittakaa palautetta #rahapodi@nuude.fi. Kommentoitte tubeen tai kirjoitatte kommenttina lohkoketjuun. Mihin muuallekaan sitä laittaisi? Niinpä. Just näin. Noniin, ensi viikko. Moi moi. Kiitos.